Buja, buja, buja. Buja. Tervetuloa kuuntelemaan podcastia, jolle vielä on nimeä, joka keksitään tässä joko lennossa tässä podcastin aikana tai sitten tulevina podcasteina. Tai saa ehdottaakin kuulijat, jos keksii jonkun hyvä. Joo. Et tuntuu, että ei turhasta nyt on niin saman tien yrittää keksiä väkisin jotain. Enemmän on sellainen fiilis, että haluaa tehdä uuden podcastin tai tällaisen podcastin, mikä ideana nyt olisi lähinnä sit puhua vaan maailmanmenosta ja ihan mistä vaan mitä maailmalla tapahtuu ja antaa oikeastaan vaan keskustelun vaan mennä minne menee. Eikä oikeastaan mitään tiettyä aihetta, mihin se menisi. Kyllä. No, mikä on tässä tää ydinajatus koko hommalla ja tosiaan studios Kalle ja Sampi. Ja sen takia tällaista podcastia pistettiin koko homma käyntiin, koska tässä maailmassa on ihan liikaa rajoittuneisuutta sen puolesta, että ihmiset helposti luulee, että niiden pitää mennä tiettyyn rooliin tai edustaa jotain, esimerkiksi ainoastaan järjestelmä tai ulkoa tulevien paineiden takia. Että tässä pyritään nimenomaan mahdollisimman riippumattomaan keskusteluun ja sanoo asiat niin, miten ne on meidän mielestä, mutta myös ei pelkästään meidän mielestä, vaan koittaa pyrkiä myös oikeasti ottaa asioista selvää. Riippumattoman tietoon. Jos me huomataan, että me ollaan väärässä, niin todennäköisesti me sitten sanotaan se. Jos me ollaan tajuttu seuraavassa lähetyksessä, että mehän puhuttiin paskaa, niin... Joo, ei tässä mitään absoluuttisia totuuksia ruveta kertoa tai mitään. Mutta itse kanssa on niin podcasteiden seurassa ollut ainakin 5 vuotta ja tuntuu ainakin itsellä oleva silloin just nimenomaan se hyvä rehellinen keskustelu, kun ainakin itsekin duunimestassa tolleen tuntuu, että ei siellä niinku saa sellaista rehellistä keskustelua aikaa, että siellä on sellaista aika samat jutut kiertää vuodesta toiseen, samat läpät joka päivä, sellaista kaavamaista elämähän yleisihmisen elämä on, tai silleen, että helppo se on niinku ihmisen aivon potentiaali ja kaikki on, pitää ollakin vähän putkiaivo, niin muuten se kopää ja ei mistään tule oikein mitään, että on sellaista kaavamaista elämää, mutta silti niin itse ei ainakaan silloin siitä ympäristöstä eikä noista saanut niin mitään irti tai silleen, että itse on ainakin jo tärkein niin ihmiskehitys niin tässä elämäaikaa. Ja tuntuu, että se ei niin avustanut kyllä mitenkään, että jos se asioista voi puhua, miten ne oikeasti on, ja vedetään jotain roolia tai silleen, että leikitään vaan, että näin se kuuluu mennä, niin itse ainakin huomaa sen, että ei se noin mene, ja sitten tuntuu, että sitä vaan junnaa paikallaan, ja mä ainakaan itse haluan oma elämäni tuhlata siihen, ja kyllä. Just, että se on, mitä itse sai silloin, että jos jotkut saattaa olla sellaisessa ympäristössä just, missä on pelkästään, että tietää jotain, että tässä jotenkin mätää jotain, tai jengi ei vittu ymmärrä vaan asioita, ympärillä ja sillä tuntui aika yksinäiseltä omien ajatusten kanssa ja sellaista, että miksei ole mitään rehellistä juttua tai miksei jengi puhu asioista, miten pitäisi puhua, niin se inspiroisi ainakin itseä silloin tosi paljon ja sen takia haluan myös, ja tuli sellainen olla, että nimenomaan Suomessakin olisi pakko olla tällaista ja ainakin kun katsoo noita radiohaastatteluja ja kaikkea, ainakin itse mun tekee mieli oksentaa seinään. Se on vaan mun henkilökohtainen mielipide. Mä jaksan noita rooleja, mä jaksan vitsi. Ja varsinkin se, kun sit tietty mitä vanhemmaksi tulee ja sille tiedostaa asioita enemmän, niin sit tietää millaista sirkusta se on ja sit sille, se on niin vastenmielistä nykyään. Ainakin itse kasvanut siihen suuntaan, Kyllä, ja toi sama ilmiö just liittyy ihan kaikkeen, ettei pelkästään siihen, että mediat ei ole riippumattomia, vaan ne palvelee tätä järjestelmää, mutta se heijastuu muutenkin ihan kaikkeen ja ihmisten käytökseen ja ihan mihin vaan just, että me ollaan enemmän tai vähemmän suurin osa jonkun sortin roolien vankina tai tietynlaisten rajoitteiden ulkoa tulevien paineiden ja vaikka itsekin pyrin just olemaan mahdollisimman oma itteni ja vapaa tässä elämässä, niin kuin me synnytään vapaiksi kaikki, minkä monet tuntunut unohtava sit jossain matkan varrella, mutta helposti tulee itsekin sorruttua just sellaiseen, että ei kuitenkaan jossain tilanteissa uskallakaan sit sanoa asioita esimerkiksi miten ne on just sen takia, että haluaa vältellä jotain kiusallisia tilanteita, niin kuin, että kokee, että mua ei kuitenkaan ymmärretä, jos mä sanon tietyllä tavalla tai jotain, millä ei pitäisi just elämästä olla väliä, että se pitäisi olla absoluuttinen vapaus jokaisella olla sitä mitä on ja että se on, jokainen on itsessään arvokas ja jokaisen mielipide, että siitä
ei tarvitse kokea olonsa uhatuksi sen takia, mutta tämä järjestelmä nyt on mitä on, ja tosiaan tuosta putkiaivoisuudesta kun puhuit, niin vähän tuntuu siltä, että vähän putkiaivo pitää ollakin, jos haluaa pärjätä tässä järjestelmässä tämän järjestelmäsäännöillä. Jos haluaa pärjätä tässä järjestelmässä jollain muilla säännöillä, niin sitten ei voi kyllä putkiaivo olla, että sit täytyy löytyä vaihtoehtoisia keinoja selvitä ja näin edespäin. Ja pelkät sanathan ei ikinä riitä, vaan sanat on pelkkää ilmaa ainakin mulla, jos sen heijastu tekoihin myös. Nimenomaan. Niin kuin sanoitkin, että itseä tässä yritetään kehittää ja myös tämän podcastin avulla ja niin kuin elämässä muutenkin ihmisten pitäisi pyrkiä mun mielestä nimenomaan kehittää itseä eikä vaan tyytyä sellaiseen johonkin osaan, mikä mukamas pitäisi olla. Niin, kyllä. Joo, kyllä vähän samaa mieltä. Vähän tuossa ajatus tuossa oli äijän jotain tuossa. No mitä? Katos ajatus siitä. No joo, tässä nyt miljoonia ajatuksia. Joo, pyörii vähän liikaa. No vois mun mielestä puhua esimerkiksi nimenomaan siitä, että miten Suomessa mediat ei todellakaan ole riippumattomia, vaikka no voidaan me puhua näistä, mutta joo, ja sitä mä kanssa sitä niinku halua kyllä liikaa niinku mitään järjestelmää vastaisuutta silleen. Mä näen itse sen vaan, että me ollaan kaikki ihmisiä, jotka on kusetettu niinku tai silleen, me ollaan vain ihmisiä kaikki ja mun mielestä pitäisi tulla ihmisenä toimeen, niinku, että liikaa ihmisillä on niinku syötettyjä mielipiteitä ja sellaisia. Liikaa haluaa ottaa jonkun kannan ja liikaa paljon sitä ainakin mitä tiettyjen kavereiden kanssa puhuu ja silleen, että jotenkin se on vaan parempaa se, että sä tiedät ja pystyt tavallaan nolaamaan toiseen kuin se, että niinku kehitetään oikeasti jotain silleen, että ei tiedollakaan ole mitään väliä, että jos sä haluat tietää maailmasta, että sä osaat tietää mitään niinku kysyä, että no tiedäksä mitä on tälleen ja sit niin sä oot idiootti tai silleen, että ei se niinku hyödytä ketään tai silleen, minkä hemmetin takia tällaista pitää tehdä tai silleen, se on sellaista omaa ekoa niinku juttu, että mä lähtisin siitä niinku kumminkin, että kyllä me voidaan puhua, niinku, enkä mä sano, että systeemi on ihan todellakaan mikään perfekti ja tolleen, niinku, mutta en mä halus niinku negatiivisuuden kautta lähteä myös siihen, että vaikka tässä nyt purnataan kaiken näköistä, niin ei kannata ottaa sitä henkilökohtaisesti tai silleen, jos sä itse sanoo, että niinku, tollaset en menisi duuniin tai jotain tällaista ja saat duunit, niin ei se tarkoita sitä, että me ollaan niinku toisiamme vastaan tai silleen. Me ollaan kaikki ihmisiä ja itsellä ainakin on tosi pitkä kokemus siihen, että mä oon ollut tässä systeemissä tosi pitkään. Siis silleen, että on käynyt armeijaa, että on ollut töissä ihan lapsesta asti ja kaikkea. Ja nyt lähivuosina sit oikeastaan vasta tehnyt mitä mä oikeasti haluan. Ja tietty se tuo myös, ikä tuo sitä niinku myös, että tuntee itsestä jätty paremmin ja tälleen. Mutta niinku, nyt on lähivuosina vasta 3 vuotta oikeastaan ollut sillä tehnyt mitä mä ihan oikeasti haluan. Ja meinaan niinku pitää sen linjan kyllä. Ja sen takia näitä podcasteja kaikki on hyvä myös sillä muistuttaa, että se pitää siinä, niinku, koska se on helppo tosiaan. Ja varsinkin alistuu ja tollasta, koska tosi usein varsinkin poliiseiden kanssa kaikkien kanssa niin tulee, heti kun jotain auktoriteettia, niin tuntuu just siltä, että parempi on vaan olla turpa kiinni ja kaikki menee silloin parhaiten tai silleen. Että jos vähän nostaa ääntä tai jotain tai sanoo, että ei tää on väärin, niin ja se olisi väärin, niin tuntuu, että saman tien joutuu ongelmiin. Joo. Ja sit tuntuu, että se on just se nimenomaan pelko on muutenkin se, millä hallitaan ihmisiä. Niin sitten taas tuntuu, että sen takia ihmiset, vaikka olisi samaa mieltä, niin voi kääntyä tavallaan sitä vastaan, että joo, että eikö toi oli väärästä tai silleen tavallaan. Mut joo. Kyllä tuntuu jotenkin, just tuosta poliiseistakin puhuit, niin kuin, ja nehän käyttää häpeilemättömästi hyväksi myös sitä ihmisten auktoriteettiuskoisuutta tai sitä, että mulle ei ainakaan itsellä riitä se, että joku sanoo, että sen takia vaan, että mä sanon näin, niin sun pitää kuunnella vaan. Mun mielestä pitää olla järkevät perustelut asioille ennen kuin mä suostun hyväksyä sen, vaikka että mun pitäisi olla hiljaa. Mä voin olla sit hiljaa, kun mä tajuun, että mä oon väärässä tai jotain, että nyt ei kannata puhua, mutta ei pelkästään sen takia, että vaan joku NS-auktoriteetti sanoo niin, mikä mun mielestä yhtä lailla heijastuu ihan kaikkeen tässä yhteiskunnassa, että meidät kasvatetaan jo ihan lapsista asti siihen jo kouluissakin, alakouluista asti se jo näkee, että ne pärjää aina parhaiten, ketä just
tekee vaan niin kuin sanotaan ja on hiljaa ja tälleen näin. Et jos itse esimerkiksi ala-asteella just kuitenkin kyseenalaisti asioita ja tuli erilaisia näkökulmia asioihin, niin melkein 90% niistä joutuu aina kyllä ongelmiin. Kyllä, ja kyllä se kyllä mä muistan kyllä niissä asioissa, missä ei ollut lahjakas koulusta ja silleen, niin periaatteessa käyttäytymisellä tuolla mä sain mun taitoihin nähden paljon korkeamman numero, ja se oli ihan vaan pelkästään perseen nuolemista sellaista niin. Kyllä. Ja toi sit, kuten puhuit, niin jatkuu just niin kuin koulun jälkeen myös työelämässä ja tämmöisessä näin. Et työpaikallakin varmasti, jos on jotenkin poikkeava, niin kuin onneksi oli itsekin, kun kävin jopa melkein oikeissa töissä joskus puhelinmyyjänä, eli tämmöistä aika pyramidihuijausala oli kyllä hirvittävä ala ja oli onneksi hyviä työkavereita ja hyvä meininki, mutta sielläkin kyllä huomasi sitä, mutta ehkä tuossa tapauksessa enemmän positiivisessa mielessä, että kun itse oli vähän silloin jo niin sanotusti erilainen, vaikka samanarvoisiahan tässä kaikki ollaan, mutta just että räppi, niin kuin esimerkiksi itsellä on se ykkösjuttu ja ollut jo pitkään ja tietää, että haluaa tehdä sitä, mikä on kans jo itsessä väkisinkin jonkun sortin järjestelmän normeista poikkeamista, koska sitähän meillä toitotetaan, että pitäisi niin kuin töihin mennä vaan, ja se on niin kuin se hyvän elämän arvo on ikään kuin se, että kuinka hyvä työ sulla on ja kuinka paljon sä tienaat, mutta kyllä mullekin niin kuin silleen vähän niin kuin vittuiltiin siitä tavallaan töissä, mutta ne oli onneksi hyviä tyyppejä, niin ehkä enemmän silleen positiivisessa mielessä, mutta voin kuvitella, että kaikille ei todellakaan ole se positiivisessa mielessä, vaan että siitä saa kyllä aivan varmasti kärsiä tässä elämässä. Kyllä saa. Ja se on kyllä se on se on vaan sellainen, mitä tosiaan on viljelty niin paljon, mitä tuon duuneissa on, että kyllä sitä on itsekin kumminkin ollut tosi pitkään duunissa ja ei ole just ollut yhtään taukoa oikeastaan mitään ja lukiosta armeijan kaikki suoraan ja silleen, että siinä kohtaa oikeastaan vasta kun on ollut taukoja, että on ollut työttömänä tai ei ollut duunissa. Tavallaan siitä ekaksi voi kokea hirveät just omaa tunnon tuskia tai sellaista tavallaan, että pitäisi olla jossain hommista jotain vastaavaa. Ja sit plus on myös se, että kun on niin järjestelmistä elämää tai silleen, että ihmisellä on kaikkein vaikea olla itseskaan ja sitä, että sä pystyt kehittämään päivässä tekemistä tai silleen, että ei ole joku ohjaa sua jonnekin tai sun pitää mennä tai silleen, että sä vaan elät ja oot vaan ja keksit tekemistä koko päivän, niin on yllättävän vaikeaa tai silleen, mutta että just vasta noista tauoilla tai sitten mitä pidempään tuntuu just, että on töistä pois tai tuossa systeemissä, niin sitä enemmän sit vasta auennut toi koko hommaa pystyy oikeasti tarkastelemaan sitä. Et mä oon 100 varma siitä, että ei pysty näkemään, jos sä oot duunipaikoissa. Tai siis enkä mä sano todellakaan, että kaikki duunipaikat. Itse nyt on ollut vaan tosi huono tuuri, että mä oon ollut tosi huonoissa duunipaikoissa. Että joko yhdessä on ollut hyvä työpiiri, missä oli Broidia noitten kanssa, niin oli tosi hyvä työpiiri, mutta sielläkin meitä kusetettiin ja kaikkea, ettei se on nähnyt tosi paljon huonoja puolia tossa, ja miten ihmiset kääntyy vastaan kanssa. Tai sillä periaatteessa se on ihan sama kuin koulujuttu tavallaan siirtyy työpaikalle, ihan yhtä lailla työpaikkakiusaamista ja nälvitään sellaista ihan vitun turhaa paskaa, kun jengi on aikuisia jo ja pystyisi käyttämään omia aivoja ja ei siinä ole mitään järkeä tai silleen. Mutta se on vaan jotenkin niin selkärangassa silleen ja just sit vaan jatkaa sitä koko ajan, että ei oo mitään taukoa silleen, että itellä on vasta tauon kautta just tullut silleen, että huomannut, että ei hemmetti, että mitä toi homma on tai silleen, ja myös sen, että voi valita toisiin. Kyllä. Niin, sitä just vielä tuli mieleen vaan, että toi just todellakin heijastuu ihan kaikkeen. Toi asia, että näköjään rupeaa tuntua, että ainakin tässä järjestelmässä melkein luonnostaan ihmiset kaipaa jotain sellaista suunnan näyttäjää, että on paljon helpompi mennä just niin, että joku muu kertoo valmiiksi, mitä ikään kuin asioiden pitäisi mennä, mutta mä väittäisin, että jossain vaiheessa väkisin ne kulissit kuitenkin romahtaa ja ennemmin tai myöhemmin on pakko kohdata oma itsensä ja maailma sellaisena kuin se on. Ja mitä aikaisemmin sen aloittaa, niin sitä helpommalla varmasti pääsee. Kyllä. Kyllä. Se on vaikea kanssa ihmisiltä taas paljon tulee. Se on
jos pystyisi se niinku tajumaan itse, että mitkä sä oot oikeasti itse oivaltanut ja mitä sanoja sä vaan puhut, tai silleen, että mistä sä oot vaan lukenut jotain ja se tuntuu järkevältä ja sit sä vaan toistat sitä, kunnes sit ehkä joku voi tulla vastaan, joka oikeasti osaa miettiä aivoja ja sanoa, että hei, et onko sä miettinyt näin tai jotain, ja sit se voi tuhatakin sen mun ajatuksen. Tai silleen se on tosi vaikea niinku hahmottaa se, että mikä tulee itsestä tai mitä sä oikeasti itse kelaat ja mitä sulla on syötetty. Se on tosi vaikea erottaa sitä. Kyllä. Tuli tosta mieleen vielä tää. Ja se on niinku, se huomaa niinku tosi, sori keskeyttää, mutta huomaa tosi paljon näistä kaikista niinku just, että mitä sit jos ei veroa makseta ja kaikkea, tai sille, että kaikki se selittää aina ihan samat jutut, vaan sellaisia yleisiä juttuja. Niin ja sit huomaa myös, että ei se tiedä yhtään mistään mitään, että se on ainoa se puolustuskeino, tai silleen, että aina vaan pitää sanoa näin, tai silleen, ja sitten todennäköisesti aina on vain joku sellainen vastaus, joka ei osaa vastata siihen, tai silleen, sitten vaan tuntuu, että se on järkevää, että no niin näinhän se on, kun ei ketään pysty vastata, mutta ei ole kumminkaan miettinyt omilla aivoista ollenkaan, vaan hokee vaan jotain mantraa tai jotain sillä. Niin. Ja jotenkin useimmiten tuntuu, kun tällaisten edellä mainittujen ihmisten kanssa puhuu, niin ehkä ne puhuu just enemmänkin niin kuin loppujen lopuksi itselleen kuin sit sulle. Että se on just sellaista vakuuttelua, selittelyä itselleen, niin kuin, että joku osa sus kuitenkin tiedostaa, että joku mättää ja vitun pahasti, mutta se on niin kuin helpompaa just vaan pysyä siinä vanhassa just, että muutos pelottaa aina eniten kyllä just, että niin kuin mehän eletään jatkuvassa muutoksessa joka tapauksessa koko ajan, mikä mun mielestä on just, vaikkakin myös myönnän, että maailman pelottavin asia, mutta myös maailman kaunein ja siistein asia. Kyllä. Ja kyllä mä nyt haluan vielä painostaa sitä, että todellakaan ei tässä olla mitään ylimpiä henkiolentoja tai mitään. Että ihan samat ongelmat, mitä normaalekin ihmisillä on itse tai silleen, että ei tässä ole vetämässä mitään sellaista, että tietäisi jotenkin asiat paremmin tai mitään vastaavaa. Mutta tietyt näissä jutuissa on myös itsessä niitä puolia, mä vihaan itsessäni. Tai silleen, että mulla on niin paljon selkärangassa silleen, kun on ollut niin paljon tuossa järjestelmässä. Ja just sitä, että on hiljaisena kun pitää ja kaikkea, että mä vihaan niitä puolia itsessäni ja mä en halua sitä, että sen takia mä haluan tehdä näitä juttuja myös, että mä en suostu vaan ole sellainen tai mä en suostu itse. En mä näe enää varsinkin tässä iässä ja sillä kun tullut, niin en mä näe elämää pointtina silleen. Kyllä mä ymmärrän sen, että jos olosuhteet olisi erilaiset ja silleen, niin totta kai mä tekisin kaikkea mitä pystyy selvitäkseni ja sille hengissä pysymiseen, mutta kun kerran eletään näin mahtavassa ajassa, että on varaa valita ja päättää mitä elämällä tekee, tai silleen, että kyllä mä sen näen niin selittää ihmiset miten ne haluaa tai silleen. Ja kyllä mä näen, että me ollaan kumminkin ihmisiä täällä, vaikka mä järjestelmässä tekisi töitä, niin kyllä mä ihan yhtä lailla tuon meidän ihmisten kanssa ja silleen, että totta kai me tehdään muutenkin ihan töitä tai järjestetään tapahtumia ja kaikkea hommaa, että kyllä nekin ihan on, mutta siis silleen, että ihmisten kanssa mä menen tuolla, eikö se tärkeä ole se ihmiskontaktit ja sellainen, mä en näe siinäkään, että just, että jos vaan käy duunis ja aina himas vittu, duunis ja himaa, eikä näe yhtään ihmisiä eikä mitään, niin en mä näe sille, että paljon siitä tekee yhteiskunnan vuoksi, koska sä maksat vaan veroa rahoja, mistä et oikeasti tiedä mihin ne menee. Ja sit vaan kuvittelee sitä, että sä pidät, tai silleen, että se riittää, että kyllä musta mielestä elämä on paljon enemmän ja nimenomaan sitä elämistä on se kaikkein tärkein. Jep. Ja komppaan kyllä, että tosiaan vaikka me nyt saatetaankin tässä niin sanotusti isoja juttuja selittää ja silleen, niin nämä on meidän näkemyksiä ja mitään yli-ihmisiä tässä ei olla eikä pyritäkään olla ja itsekin pidän itseäni kuitenkin hyvinkin järjestelmävastaisena, mutta silti mä juon riistokahvia ja juon kokista ja poltan röökiä ja kaikkea muuta shittiä. Mutta aina mun mielestä pitää pyrkiä silti parempaan ja enemmän on aina enemmän ja me ei yritetä asettua tosiaan teidän yläpuolelle, vaan pointtina enemmänkin mun mielestä tässä just se, että pitää olla oma itse sitten, että nämä on meidän mielipiteitä, mutta se on jo tosi hieno asia, että pystyy sanomaan ne asiat ja halutaan myös, että te voisitte tehdä niin, että se on yhtä lailla ihan kaikki ihmiset on sama arvoisia siinä suhteessa, että kaikki ihmiset voi tehdä niin,
ei pyritä siihen, että me sanotaan miten asiat on ja muut kuuntelee, vaan just kannustaa nimenomaan muitakin enemmän keskustelemaan ja astumaan laatikoiden ja roolien ulkopuolelle ja näin edespäin. Mehän räpättiin jo 7-luokalle, että oo oma itsesi ja älä kuuntele muita ja yleensä totuus tulee lapsen suusta. Niinpä, että tosiaan ei ole mitään absoluuttisia totuuksia ja me voidaan olla monessakin asiassa väärässä, että ei sitä niinku, ei se siihen katoa tai mitään, mutta nimenomaan vaan rehellistä keskustelua ja niinku, enemmän sitä puolta tois ihmisistä esille, niinku jos se, niin se olisi kaikkein mahtavin, mitä voisi tämän podcastin avulla saada niinku, tehtyä. Ja tosiaan itse ainakin silloin, niinku, kun oli duudit, niin tuntui vaan, että se, että mä kuulin rehellistä keskustelua, mitä asiat oikeasti on, niin se muutti mun elämää ainakin. Tai silleen, mä olin, että jes, niin tää on nimenomaan just sitä, mitä tarvitaan. Tai silleen, että mä niin ei vaan jaksa niin mennä sellaisessa niin jotenkin liian kauemmaisessa elämässä vaan, ja tässä se vaan menee ja näin ne asiat vaan on. Tai silleen, että ei todellakaan ole niin asiat vaan miten ne on. Tai silleen, tavallaan. Ja tavallaan on tietty. Mut joo. Joo, mutta jätetään se semmonen narsistinen asenne noille liikaa psykedeelejä syövillä hipeillä tavalla, että ne on Jeesus, kun ne tajuu jotain isoja asioita, mikä on mielenkiintoinen ilmiö kanssa, mistä mä voisin myös puhua. Mut. No voidaan me puhua niistä. Mä voin kertoa oman mielipiteen, mikä se just mättää tai sillä. Mun mielestä on vaan just se, että että mitä sä teet, mua ei kiinnosta yhtään mitä sä puhut tai sillä. Ja varsinkin nykyään, jos huomaa nuorempia just tyyppejä, niin ne puhuu kans sille, mitä itekin on puhunut, että juu mä oon duunis ja mä teen tätä sillä. Että tulee just sellainen fiilis, että ei mua kiinnosta, kyllä mua kiinnostaa enemmän millainen sä oot oikeasti ihmisenä sillä, että on jo nähnyt nuo roolit. Ja sitten taas toinen ääripää on periaatteessa tällaiset psykedeliherrat tai psykedelityypit ja kaikki, että on nähnyt maailman niin selkeästi, mitä voi nähdä, ja mä uskon siihen täysin, ja mä uskon, että on tavallaan sellaisia, ei nyt absoluuttisia totuuksia, mutta siis jotain tälleen, mutta siis ainoa mikä mättää siihen, että ei vaan tee asioita silleen, että jos sä ymmärrät, että joku on väärin täältä, sä teet sitä silti, niin mun mielestä sit voi heittää roskiin itsesi, ja että ei siinä ole mitään, se on ihan sama kuinka sä ymmärrät asioita, jos sä et tee mitään. Ja just sitä, että silloin ihan turha kenellekään muun selittää, mitä pitäisi tehdä, jos sä et itse tee. Ja mun mielestä se on kaikkein paras vaan se, että jos itse ymmärtää jotain, niin tekee vaan sen omalla esimerkillä näyttää se. Ja mun mielestä elämän pääasia muutenkaan ihmisen näyttäminen, vaan just se, että sä löydät sen, että millainen sä voit itse olla ja sit vaan oot itsesi ja elät. Niin mä näen se silleen, että silloin elämä vie sut just sinne ja sä tapaat ne tyypit just, ketä sun pitäisi. Ja kaikki menee just silleen, mitä sun pitäisi mennä, mutta sitten taas jos sä mietit liikaa ja yrität jotain jonnekin suuntaan ja kaikkea, niin tuntuu, että se vie just siitä polulta poispäin. Mitä enemmän sitä tekee, niin se vie enemmän poispäin vaan siitä suuntaan tai toiseen. Jep, kyllä. Ja vaikka mä uskon myös siihen, että psykedeelejä esimerkiksi nauttimalla voi todellakin, varsinkin jos on ihminen, joka ehkä siinä tapauksessa, jos on hirveästi salaillut ja kusettanut itseltään pitkään asioita, niin ei välttämättä pysty ottaa vastaan esimerkiksi semmoista tietoa, mitä niistä voi tulla, tai sitten päinvastoin voikin yhtäkkiä tajua liikaakin ja sitten se just kääntyy tällaiseen huonoon. Mutta oli miten oli, niin elämä on tosiaan kuitenkin täällä eikä niin kuin meidän päässä, vaikka se on myös meidän päässä, koska mä uskon, että se on myös materiaa, ajatukset ja kaikki ihan sama olemusta kuin kaikki muukin, mutta mä en usko, että on turhaa meillä tämmöistä maailmaa, että kyllä niin kuin aisteihin ja tälleen mun mielestä ainakin kannattaa luottaa, että me eletään täällä joka tapauksessa, vaikka kotoa trippailisi jotain ja tajuisi mitä, niin se on yhtä tyhjänkaan just, jos ei niin kuin pysty kuitenkin sit siinä ikään kuin oikeassa elämässä täällä niin kuin kohtaamaan muita ihmisiä ja menemään täällä ympäristössä ja tälleen, niin toteuttamaan sitä asiaa, mikä tajuu, niin ei se auta mitään, että täällä se elämä kuitenkin on. Nimenomaan. Ja yksi kaveri tosiaan sanoi, että pitäisi jokaisen ihmisen kokeilla joskus kerran ainakin psykedeelejä. Ja niissä on kyllä pointtia, mutta sitä on vaan vaikea määrittää, että mikä on sit oikea kohta elämässä tehdä niin. Mutta joo, tosta vielä palatakseni siihen, kun mä avasin tämän keskustelun, että jotkut luulee sitten olevas
Jeesuksia sun muita on kuullut itse asiassa, mikä on yllättävän yleinen ilmiö, että monillekin on käynyt ihan niin kuin oikeasti konkreettisesti niin, että ne on luullut, että ne on Jeesus. Koska mä veikkaan, että johtuu siitä, että tajuu niin vahvasti kerran sen niin suuren rakkauden tai semmoisen määrän täällä maailmassa, miten me kaikki ollaan osa sitä samaa, niin sitten helposti voi kääntyä jotenkin niin päin, että luulee, että just vaan niin kuin itse tajuu sen, mutta pitäisi muistaa se, että vaikka muut ihmiset ei tajuisi semmoista asiaa, niin joka tapauksessa me ollaan kaikki ihan sama-arvoisia ja universumi ei pyöri just kenenkään meidän nava ympärillä, vaan se pyörii kaikkien ympärillä ihan yhtä paljon, että me ollaan ihan hiekan jyviä täällä vaan kuitenkin kaikki. Nimenomaan, ja ei siis, jos joku tolleen niin kuvittelee tavallaan, on sellaista jotain insidea, mitä muulle ei ole, niin sit voi hypätä roskiin kanssa mun mielestä tai silleen, mun mielipidettä. Joo, todellakin. Totta kai niin on olemassa just, ja on itsekin kokenut sen tai silleen, että nähnyt tosi selkeästi kaikki, miten nämä asiat on, mutta nimenomaan sit niin kuin, en mä lähde sitä kenellekään saarnaa tai mitä, että kyllä mä sen ymmärsin just nimenomaan, että mä oon nähnyt sen ja mä tiedän, miten se auttoi mua elämään mun elämää ja mä elän mun elämää ja mun ei tarvitse tavallaan muuta tehdä tai silleen tietyllä tavalla tai silleen, että en mä rupea niinku sanoa jengille, että mä vaikka ymmärtäisikin asiat enemmän tai silleen, että se on ihmisillä tai silleen, en mä tiedä. Kyllä. Se on vähän sellaista, kyllä se kääntyy sitten ihan jotain siitä vastaan, jos kuvittelee niinku just, että mä oon just vaan aina, joka tajuu nämä asiat tai silleen, niin ei todellakaan kyllä. Ei. Mun mielestä muutenkin pitäisi aina mieluummin niin kuin yhdistyä kuin yksinäistyä tai silleen, että... Mut kyllä tää on, niin. Mut se on kans niinku parhaan mikä noista voi saada kans just, että erottaa vähän se ego silleen, se on kans sellainen, että kyllä on sun välillä on niinku just vaan tärkeämpi olla oikeas kuin se, että mistä edes keskustellaan tai mitään tai niinku mitään just silleen, että kyllä ihmisellä on ja kyllä sitä on itselläkin niinku ja kyllä se on tiettyjä piirteitä on, tai siis me ollaan ihmisiä kaikkia, niitä on, niinku, mutta se on hyvä niinku tiedostaa niitä ja ehkä sitä kautta sit pystyy vaan hallitsemaan tai huomaa itsensä, että näpästää itsensä, että no niin, ei tässä ole mitään järkeä, mitä sä teet tästä tai silleen, niinku, että havahtuu ehkä niin sit helpommin niinku, ja voi lopettaa sen kierteen tavallaan tai yrittää lopettaa sitä, niinku, että ei vaan jauhaa taas jotain, niinku, suu vaan käy ja silleen, että sä ajattelee mitä puhuu ja puhuu tavallaan taas vaan jotain sellaista niinku. Kyllä, ja just tuossa tuli nyt mieleen, että monilla on just hirvittävä tarve olla just oikeassa, mikä niinku sit loppujen lopuksi todennäköisesti usein kääntyy just sitä vastaan vielä, että mitä enemmän sä vaan haluat olla oikeassa, niin sitä vähemmän sä todennäköisesti kuuntelet muita ja otat muita näkökulmia huomioon ja vaan todennäköisemmin päätyy sisään semmoiseen suurempaan kuplaan vielä vaan. Ja keksin tossa ihan itse saa käyttää tällaisen sanonnan, että just että toiset haluaa olla oikeassa ja toiset haluaa tehdä oikein. Et sit jos haluaa tehdä oikein eikä vaan olla oikeassa, niin sit jos sä haluat tehdä oikein, niin jos sä et olekaan ollut oikeassa, niin silloin sun kuuluu myöntää ja hyväksyä se asia. Ja meillä on kuitenkin oma tunto kaikilla ainakin itsellä on kyllä, että jos ei aina voi luottaa siihen, että miten niinku on esimerkiksi päättelykyvyllä asiat hahmottanut ja on voinut luulla sillä tavalla, että nyt on ollut oikeassa, mihin voi sotkeutua hirveästi just ego ja kaikki tällaiset asiat, mitä ei välttämättä itsekään taju, mutta yleensä oma tunto niin kertoo sen totuuden just, että jos tulee just semmoinen huono olo, että ehkä mun ei olisi pitänytkään olla noin räväkkä tai törkeä jossain tilanteessa esimerkiksi, niin ne on yleensä ihan oikeita asioita, mitkä kumpuaa jostain, että suurimmalla osallahan meistä on kuitenkin oma tunto kyllä, mikä mun mielestä on tosi hyvä tämmöinen ikään kuin totuuden kello. Tietysti on poikkeuksia tässäkin, niin kuin maailmassa muutenkin kaikenlaisia vitu outoja ilmiöitä, mitä on vaikea selittää. Kävi pieni virhe tässä näin, tai ehkä näin oli tarkoitettu, mutta kissat, maailman kusipäisimmät ja mukavimmat eläimet samassa paketissa, niin hyppäs näytön päälle ja katkaisi nauhoituksen, niin nyt joudutaan jatkaa sitten tästä toisessa osassa, että vähän ehtis tuossa katkeilla ajatus, mutta ei se mitään, lisää
kahvia naamaan, niin pysytään aiheessa. Mutta mä olin puhumassa omatunnosta tosiaan tuossa noin, että pointti oli lähinnä se, että kuunnelkaa teidän omatuntoista, ei voi ikinä arvostaa liikaa, mutta kaikilla valitettavasti meistä ei taida sitä kuitenkaan olla, että on just semmoisia ilmiöitä, mitä ei pysty oikein itse ymmärtämään, just koska itsellä nyt onneksi on se omatunto, mutta psykopaatteja ja pedofiileja ja kaiken maailman, niin kuin, että onko tämmöisillä ihmisillä, voiko heillä sit olla oikeasti omatuntoa, mutta ehkä hekin sitten jollain tavalla uskoo tekevänsä kuitenkin oikein. Et mä uskon, että suurin osa ihmisistä kuitenkin, vaikka se olisi kuin hakoteilla niin sanotusti, niin varmasti jollain tavalla uskoo kuitenkin siihen, että sen takia tekee jotain, vaikka se olisikin vitun kieroutuneen ja häiriintyneiden asioiden takia, mutta varmaan kaikki meistä jotenkin kuitenkin uskoo tekevänsä oikein, mutta usko tai ei, niin omatunto on se ehkä, mikä yleensä paljastaa sit just sen, että teekö sä oikeasti oikein vai ei. Kyllä, ja noin tosi monimutkaisia juttuja sellaista niinku ei. Kyllä mä uskon, että niinku kaikennäköisiä aivokemioita ja niinku autismia ja kaikkea, että jotkut vaan syntyy ilman jotain juttua päästä tai silleen, tai jotain välittää ainetta tai silleen, että ne on tosi vaikeita juttuja niinku, ja sitten taas, että mikä on niinku normaali ihminen ja sit, että on normaalit aivotoiminnat ja kaikki ja sitten menee just tällaisen pedofilia ja kaikkea, että ne on vähän sellaista, pitäisi ehkä olla jotain tutkijoita tai tietäjiä, jotka osaa sit paremmin selittää, niinku, että onko niissä mitä, tai niinku, pystyisi niitä silleen havainnoimaan jotenkin tieteellisesti ja tällaista, että ei nyt ole ihan oma. Ei ole kyllä omaa alaa jo. Ehkä voidaan tehdä jossain vaiheessa psykopaateista oma erikoislähetys ja katsoa saadaanko joku oikea psykopaatti vieraksi tai jotain, mutta olisi ihan mielenkiintoista, joo. Mutta en mä kyllä sitä niin kumminkin näkee tosta, näkee kaiken näköistä, no näkee kaiken näköistä, tää tulee nyt vaan, en mä tiedä liittyykö se mitenkään, tai just Freudikin, kun siellä on tosi paljon lääkkeitä, silleen näkee, että se kyllä muuttaa sitä ihmisenä, tai silleen. Kyllä. No niin, en mä tiedä, voisi näistä lääkejutuistakin jauhaa silleen. No niistäkin voisi melkein ihan oma jo lääkebisneksestä omaa. Ja tosiaan tää on nyt ensimmäinen lähetys, niin vähän niin pohjustetaan enemmän ja höpötellään vähän näin, mutta tarkoitus olisi sit niin ottaa vieraita. Toivon mukaan saadaan vieras jokaiseen podcastiin, mutta jos ei se välttämättä aina mahdollista kumminkaan. Ja silleen, että saattaa tulla ihan minkä alan tyyppejä vaan ja silleen, että voidaan sitten keskustella enemmän niiden osaamisista ja tietotaidoista ja tälleen. Ja sitten taas osa podcastista voi olla ihan ympäri pyöreitä tai ihan missä vaan niinku. Kyllä. Ja nimenomaan saa ja halutaankin, että ehdotetaan just asioista, mistä ihmiset itse haluaa kuulla ja mitkä kiinnostaa. Että ei ole mikään tosiaan meidän tämmöinen kulttijuttu. Kyllä. Et tosiaan joo, kyllä ideat ja kaikki mistä haluat keskustella, mutta sitten taas ei meidän mielipiteisiin voi hirveästi vaikuttaa kyllä mitään. Niin kuin, tai silleen, totta kai se on hyvä kuulla, että jos te olette väärässä tosta jotain vastaavaa, mutta ei me nyt oteta niin, tai siis silleen, pelkästään positiivisesti otetaan tietysti, tai jos on oikeasti jotain otettavaa, niin otetaan, mutta niin kuin, että ei me nyt ihmisenä voida muuttua silleen, tai silleen näin, että olkaa enemmän jotain, tiedäks, mitä me ei olla, niin sellaisia ei tule onnistua. Mutta Ei tuu. Ja tosiaan tääkin nyt on vähän mitä tää on tää podcast, ja mun mielestä sekin on just vaan tärkeet silleen näyttää myös se, että asiat ei mene ihan niin kuin ne pitäisi mennä, tai silleen, että totta hemmetissä, jos me ollaan tosi järjestelmällisiä ja me tehtäis silleen, mutta silloin se mun mielestä menee enemmän siihen ajatteluun just, että on tosi selkeä juttu, miten se pitää mennä ja tähän kohtaan näin ja näin, niin se on jotenkin hallittu tai sellaista. Mun mielestä se on vaan ihan hyväkin, että väliin tulee tällaisia tyhmiä pätkiä ajatuskatkoksia tai jotain ja ei se mene aina niin rullavasti, mutta sitä se oikeasti se elämä on. Niin jo, sitä just. Joskus voi käydä niin, että kissa tulee ja katkaisee nauhoituksen. Tästä näyttää ihan konkreettisesti esimerkki siitä, että elämä ei mene just niin kuin me omissa pienissä päissämme kuvitellaan, toivotaan, että se menee. Joo, taas me voitu lavastaa se just, että sit vaan tehty se uudestaan ihan kuin mitä olisi tapahtunut asia. Mutta silloin se just nimenomaan sopii tätä podcastia vastaan se idea. Tai niinku podcastin idea vastaan. Että jos me ruvetaan niinku leikkimään, että tää on jotain mitä se ei ole tai silleen, niin sit voi saman tien lopettaa tämän podcastin. Kyllä. Radio näiden suurimpien ja ehkä pienempienkin, niin
ongelmahan usein on just se hirveän niinku, että se on todella lavastettu usein, vaikka puhuttaisikin asioista niiden oikealla nimillä, niin vääjäämättä monilla tulee just helposti esimerkiksi semmoinen niin sanottu radiopersona, niin kuin säkin puhuit joskus, että vituttaa heti kuunnella sellaista, kun jos se on niin just sellaista, no niin, tervetuloa kuuntelemaan nytten tässä näin. Yeah. Tämä näin. Mun mielestä se niinku johonkin se voi kuulua, mutta en mä tiedä itse silloin, no yksi ihan hyvä esimerkki tavallaan, tai silleen, että se iholla, niin en mä sitä kattonut, silloin oli vielä parisuhteessa ja naikkodista tykkäsi sitä seurailla, niin katsoin muutama jakso, mutta siinä oli esimerkiksi se Yle-X yksi juontaja. Ja sit niinku se on niinku just sitä, että siinä niinku ohjelmassa ollaan aina niin energingisiä ja positiivisia ja kaikkea. Ja sit taas näkee siinä iholla, näkee kun se ryyppäilee ja asiat ei menekään ihan niin hyvin, niin se on, siinä näkee se oikea juttu. Et ei siinä niinku väärä, totta kai mä ymmärrän, että on kumminkin systeemiä, jengi on duunissa ja kaikkea. Ja varsinkin niinku, kyllä tuntuu, että yritetään nimenomaan sellaisia, että ei mietti sitä niin vääriä asioita, sellaista niinku sisäisiä ristiriitoja, niinku, koska että systeemi silloin pyörisi, jos kaikki olisi silleen, että ei hemmetti, mä haluan tehdä oikein näin, niin todennäköisesti me joudutaan sitten vaihtaa tätä systeemiä tai silleen, että ei tämä systeemi pyöri millään muuta tavalla kuin tälleen, niinku, että ihmiset ei oikeasti todellisia itselleen, niinku, tai niinku suuri osa. Jep. Että ne pysyy vaan niissä mitä pitäisi niinku pysyä tai silleen. Mutta siinä se on hieno aikaa eletään, niin että kyllä kannustan nimenomaan siihen, että miettii oikeasti mitä haluaa tehdä, koska nykyään on niin paljon mahdollisuuksia YouTubeen tai internetin kautta kaikki on mahdollista. Et jos sulla tulee yksikin, että sulla on hirveä intohimo tehdä jotain, niin kyllä sä saat sitä ammatin nykypäivänä, että se on mahdollista saada. Ja jos sulla on niin intohimo jotain kohtaa, niin todennäköisesti teet paljon enemmän töitä sen niin asiaa eteen ja sillä, että sulla on intohimo siihen, niin se todennäköisesti tuottaa paljon enemmän kuin se, että sä oot vaan tollasessa. Ja kyllä itse tuli noista duuneista tavallaan just se suuri osa, että ketä tahansa vaan pystyy tekemään, niin tuntuu, että heittää elämän hukkaa silleen, että en mä ole parempi mikään muu ihminen tai silleen, mutta mulla on taitoja muihin juttuihin ja silleen, mistä mä saan enemmän niin elinvoimaa ja iloisuutta ja kaikkea, niin kuin, että tollainen tuntuu vaan, että tekee sellaista hommaa, mitä ketä tahansa pystyisi. Niin sitten tuntuu, että heittää itse elämänsä hukkaa sen takia, niin kuin, että, koska itselle tuntuu, että on niin kuin, halu ja intohimo muihin juttuihin, niin kyllä mä lähden niitä hakemaan sitten enemmän. Yep. Se on riskihän se on, mutta en mä tiedä, se on elämässä siisteintäkin. Että kyllä se on elänyt tosiaan kyllä sitä, että on duunis ja ennen muija ja sitä sellaista elämää, mitä pitäisi systeemin mukaan. Ja mut se ei ole ikinä tehnyt onnelliseksi tai silleen, että sen mä oon vaan nyt kokenut silleen, että siihen mä en ole menossa enää takaisin, jos se itsestä on kiinni, ellei pakoteta tai jotain. Niin. Jep. Se on helppo selittää itselleen just sitä, vaikka oikeasti ei olisi yhtään tyytyväinen elämän sisällään, mutta sit se on tosi helppo selittää itselleen, että no ei mulla sentään nyt asiat ole huonosti, koska mulla sentään on työ, just se heti ajatellaan jo sen kupla sisään, että mä käyn töissä ja mä maksan veroja, että kyllä mä nyt edes teen jotain, mutta se jotain ei ole mitään, jos se ei ole oma intohimo tai että jos se vaan tappaa enemmänkin omaa intohimoa ja sitä todellista omaa olemusta, kun ruokkii ja kehittää sitä, niin siinä vaiheessa se nimenomaan mun mielestä ei mitään tai jopa paskaa, eikä niin, että kyllä mä nyt on parempi ihminen kuin sä, kun mä sentään käyn töissä, että se ei riitä, mutta se on vielä huono perustelu itselleen, tai itsestä kutettamista, niin siinä on aistittavista jotenkin, tai jonkun hyväksymisen vaan siihen hommaan, mutta jep. Jos on joillain niin hyvä tilanne, että on päässyt semmoisen työhön, mistä oikeasti vielä nauttii ja saa palkkaa tässä järjestelmässä silleen, niin mikä sen parempi. Se tietysti, mutta valitettavan harvalla vaan on asiat niin hyvin ja sit sitä monet jatkaa ihan ehkä koko elämänsä ihan hautaan asti tai sitten just joskus 5-60-vuotiaana rupeaa tulemaan burnoutti tälleen näin ja sitten ei oikein enää tiedä miten päin pitäisi olla ja monillahan se, että just odottaa esimerkiksi vaan sitä
eläkettä, tai no kesälomia nyt niin kuin pienemmässä mittakaavassa, mutta sitten just, no sit kun mä pääsen eläkkeelle, niin sit mä voin vaan tehdä mitä vaan, tai no jos mä nyt voitan lotos tässä näin, niin sit, mikä on niin kuin just ihan täysin mun mielestä sitä systeemin tahtoa alistumista ja toimii meitä vastaan, että monilla käy sit kun pääseekin eläkkeelle loppujen lopuksi se vitun ranka ja piinaava elämän jälkeen, niin sitten ollaankin silleen, että yhtäkkiä ei tiedetäkään enää mitä tehdä, kun ei osaakaan enää tehdä mitään muuta kuin sitä, mitä muut on toivonut. Sitten kun sais vihdoin niin kun nauttia siitä omasta absoluuttisesta vapaudestaan, mikä pitäisi olla itseisarvo, niin sitten ei enää osatakaan tehdä yhtään mitään. Nimenomaan. Sitä mä oon niin itse naurannut tai miettinyt kanssa tai silleen, että just tekee niin paljon duunia silleen, että mitä sä kuvittelet, että jos sä teet joku 30 vuotta tai silleen, että sä haluat maksaa tosi nopeasti jonkun, että teet 2 duunia, sä teet pelkkää duunia aamusta iltaan vuosikausia, niin miten sä yhtäkkiä se seinään lopetat? Tai silleen, se on sun elämä ja sun tavallaan kaikki niinku siitä tulee sun elämän tavallaan. Ja sit monella tulee nimenomaan just, että työ on se elämä, että se niinku oma maailma perustuu myös siihen, että on töissä ja se on niinku tosi suuri osa sitä, niin sit kun ei ole enää töissä, niin ei ole tavallaan merkitystä elämässä enää, niin on kokenut niin pitkään, että se työ on se, minkä kautta on arvoa tällä yhteiskunnalla ja sille rakentanut se sen tai niin siihen, ja sitten kun yhtäkkiä ei olekaan enää sitä töitä, niin minkä takia se sitten elättää tai silleen, tai niin kuin mä näen se itse silleen, ja mä uskon, että niin just siihen, että sulla pitää olla jotain intohimoa, jotain, niin kuin, että sä näet, että sä oot, tai niin kuin sulla on jotain antamista täällä maailmassa, tai jos sulla ei ole, niin sit sä oot yhtä hyvin voisit olla kuollut ja todennäköisesti kuoleekin. Tai niin mä näen sen niinku. Et se on vähän sellaista, kyllä mä nyt ymmärrän, että haluu nopeasti maksaa ja kaikkea, mutta kyllä se mun mielestä on ihan täyttä kusetusta. Ja just nimenomaan, en mä tiedä, itse niin eniten pelottaa se just, että mä en elä tai silleen. Se on kaikkein suurin pelko, että mä en elä hetkestä silleen, että mä mietin vaan jonnekin just nimenomaan tulevaisuuteen tai silleen, että mä koen se, että se ei ole elämistä. Ja sinänsä, että mitä enemmän hetkiä tai mitä enemmän saa tuntee sitä, että oikeasti elää ja on vaan hetkessä. Ja niin sitä enemmän mä oon elänyt elämäni aikaa. Koska se on kyllä se on vaan sellainen silmänräpäytys, kun on taas yhtäkkiä mennyt. Ja just tuossa yhden papankaan puhuu siinä. Ja se on hieno just tai hieno sama aika just, että vahvistaa itse vielä se, että niinpä, tai silleen, että on nähnyt jo niin monta kertaa, mihin toi päätyi, mutta yksi pappa tuli tosiaan, joka oli skeittaamassa, niin tuli siihen juttelemaan ja puhuisi just urheiluurasta, ja sitten mä rupesin myös juttelemaan, että on paljon kamppailuurheiluja ja näin ja kilpailuja ja tällaista, ja hänkin oli sitten ollut Suomen huipulla ja näin, ja sitten oli vaan, että kolmivuorotyö vei ja sitten samaan aikaan kirosi siinä ja huomasi, että se ei kironnut tahallaan, vaan se selvästi muisti sen jutun ja oli silleen, että vittu, niin että mä tein sen valinnan. Ja sitten siinä kohtaa oli, että nimenomaan, että sen takia mäkään tai silleen, kyllä mä haluan nähdä mistä musta on ja mitä mun kuuluisi tehdä. Tai silleen, että siinä on se riski, että mä jään tyhjän päälle ja kaikkia sun muuta, mutta se on vaan elämää. En mä voi kyllä mä mieluummin otan sen riskiä ja elän mun elämää kuin se, että mä jätän katsomaan mun kortit. Ja varsinkin urheilija fyysinen ikä ei ole loputtomia ja tällaista, että ne on pakko ottaa silloin ne tilaisuudet, jos ne haluaa katsoa ne kortit. Tietyissä jutuissa on pakko vaan katsoa ne kortit heti. Ja myös on nähnyt oma isän kohdalla myös sen, että kun on ollut nyrkkeilijä ja sitten taas tietty se on jäänyt sit perhe-elämän mukaan tai sillä. Ja kyllä mä ainakin olen aistivinani, että se siellä jäi jotain toteuttamatta tai sillä. No. Että kyllä itse just näkee sen, että mä haluan toteuttaa kaiken mitä mä haluan tehdä. Itsekyyden pois eka ja sitten sen jälkeen mä voin keskittyä muihin, koska sekä ei palvele sitä, että jos mä menen parisuhteeseen ja tollasta ja mä oon tosi itsekäs, mä haluan silti tehdä vielä tosi vahvasti mun juttuja. Niin, niin se ei palvele yhtään siitä, että kusitaisia lapsia tai kasvattaa tai en tiedä. Sellaista tuntuu ainakin, että kyllä pitää saada se oma itsekkyys pois ja silleen, että on itsestään rauhassa. Mä yritin ja mä tein kaiken mitä mä halusin yrittää tässä ja sen jälkeen mä pystynkin keskittymään muihin ihmisiin ja antamaan pelkästään. Mutta tosi itsekäs vaihe tässä on menossa itsellä ainakin. Että kyllä se ihan tiedostaa tolleen, mutta mä näen se, että se kuuluu vaan ihmisen elämään ja varsinkin tähän kehitys ja näihin ikäkohtiin ja tälleen
Ja sitten se on se valinta just, että mitä sit itse tekee, että haluaa seurata vahvasti itseään vai ei. Kyllä. Onko se sitten itsekästä loppujen lopuksi, jos on tarkoituksena kuitenkin kehittää itseään ihmisenä, joka mun mielestä tarkoittaa, ainakin pitäisi tarkoittaa vääjäämättä myös sitä, että kohtelee muitakin ihmisiä hyvin. Mutta itsestähän se aina lähtee, että se muutos pitää ensin tehdä aina itsessään, mutta mun mielestä toi ei ole edes itsekäs, koska sellainen just, että on epärehellinen itselleen, niin se ei tule koskaan palvelemaan myöskään ketään muita. Totta. Ja kyllä on niin paljon just sitä harkistaa, kyllä että on ollut itsekin nähnyt sitä, niin kuin, että sellaista illuusio ylläpitämistä, varsinkin nuorena poikana, kun niin katsoo jotain tiettyjä henkilöitä ylöspäin, niin ketä ei koskaan kerro sitä totuutta oikeasti, niin kuin, tai silleen tuntuu, tai niin kuin monesti vaikka ryyppäämisestä tai jotain tällaista, että sekin on aina niin helvetin nätti olevinasta tai silleen, että siinä vaan tulee huono oma, tai silleen, ei se ole aina ihan niin nätti, eikä mä sano, että siinä mitään väärää on juomisessa ja tällaista, mutta ei niitäkään voi olla, tai silleen, vaan olla silleen, että ei tässä ole mitään, että on ihan ok tämä homma, vaikka ei oikeasti ole niin. Että kyllä se harmittaa eniten just tällaisessa, että pidetään tällaisia illuusion yllä, että olisi nuorempana poikana itsekin, kun joku olisi sanonut se tosi fakta, että tää on ihan siistiä ryypätä väliin, mutta kyllä tää tosi, että tulee krapulle, että tulee masennukset ja kaikkea voi tulla siitä, tai silleen, että pitää kumminkin sanoa ne kummankin puolet, tai silleen, että ei vaan aina, että jää ryyppäämään ja tälleen, sitten nuorena poikana lähtee, sitten huomaakin yhtäkkiä jo tehneet monta vuotta samaa juttua, ja sit vasta itse pikkuhiljaa rupeaa tajumaan, että hei, että ei tää olekaan ihan näin, että taisi jengi vähän kusettaa, että ne ryyppää vieläkin ja vieläkin masentuneet juoppoja ja huomaa selvästi, että ne ei pysty lopettamaan ja kaikkea tällaista niin huomaa siitä. Niin se vähän harmittaa, jos se kaikki sellaista illuusiot, että miksei voi vaan puhua suoraan asiasta, että se on kyllä tietty tosi vaikeaa myöntää, että tämä ei ole niin kuin jotain mitä. Ja silleen se on paljon helpompi itselleen perustella myös, että niin kuin, ei kyllä tämä vaan siistiä ja kaikki on sitä mieltä niin tälleen. Mutta se niin kuin eniten harmittaa. Ja itsekin just sen takia on niin tosi vahva se vastareaktio, että haluan puhua rehellisesti ja mä haluan niin opettaa myös omalla tavalla, kun opettaa breikkiä ja kaikkea tollaista. Niin ettei vaan tee sitä rahastuksen vuoksi ja vaan opeta jotain juttuja tai jotain silleen. Se on mun tosi tärkeää olla niin rehellinen ja myös inspiroida silleen niin tietyissä jutuissa. Tuo on mun mielestä tosi just vaarallinen ja niinku epämiellyttävä ilmiö se, että halutaan ikään kuin oikein vetää muita mukanaan semmoiseen niinku omaa epätoivoa ja huonoa oloa, että just kyse ei välttämättä aina ole edes siitä, että ei itsekään tiedostaisi, vaan monet just näistä kun on vaan silleen, että vittu, ota nyt yksi saatana, kyllä sä nyt, niin monet heistä varmasti just pohjimmiltaan tietää sen, että just siitä seuraa todellakin vaan huonoa, mutta sitten jotenkin halutaan just kohtalotovereita tai jotain, että se on niinku helpompi elää se asiankaan, kun tietää, että muillakin on asiat. Silleen pitäisi ehdottomasti enemmän ihmisten aina kannustaa muita tekemään jotain positiivista, eikä sitä, että niinku halutaan oikein kannustaa muut mukaan siihen niinku omaan epätoivoon ja sellaiseen negatiivisuuteen. Nimenomaan. Se on hirveä sairauskin, kun Suomessa se mentaliteetti just, että niinku että ei haittaa siitä, että menee huonommin, jos naapuri menee huonommin. Ja se on vaan paikkaus pitävää tai sillä, että se, jos jotenkin saa sinne epätoivoa seuraa ja toisellakin menee huonosti, niin se jotenkin hyväksyttää paljon paremmin se oman. Niin mutta mä en ole itse pystynyt ikinä tohon tai silleen, mä en vaan pysty tohon. Mä en näe niin ikinä sitä tolleen tai silleen, mä näen aina kamppailu vaan itteni kanssa tai silleen, mitä asioita mä en itse halua tehdä näin. Niin siihen ei vaikuta muiden, tai ei pitäisi vaikuttaa muiden, niin muut elää omaa elämää, eikä se niin kuin mä oon omanlainen ihminen ja mulla on omanlaiset kunnianhimot ja kaikkea, mä kusetan itteeni vaan tietyissä jutuissa, se ei auta mua vaikka olisi joku toinen tyyppi siinä mun seurassa, niin kuin, ei se elä mun elämää tai mitään, eikä se niin kuin, tai mä en itse pysty sitä vaan kelaa tolleen, se on tosi oksettavaa sellaista, missä mun menee niin saman tien hermotkin, niin kuin, että ei kannata mulla ainakaan tulla tuolla selittää mua. Mulla menee kyllä nopeasti napsattaa päässä, että mä teen mitä mä haluan ja tee mitä sä haluat, että jos sä haluat juoda ja kaikkea, niin tee se on. Mä en oo sitä vastaan, niin mutta tää tuu tyrkyttää mulle sitä. Jos mä sanon, että mä en halua juoda, niin mä en halua juoda. Se on piste, siinä selvä. Kyllä. Jotenkin tohon just ilmiö on todellakin omaskin elämässä törmännyt just, kun en oo juonut pitkään aikaa juurikaan ollenkaan. Ja sitten myös, jos on pilvenpolttoa lopettanut joskus, niin sit tuntuu, että se on vitusti isompi ongelma niillä ihmisillä,
tai niin kuin muille ihmisille paljon isompi ongelma se, että itse ei juo tai polta pilveä esimerkiksi, kuin mitä itselle, jos menee itse johonkin mestaan, missä on vanhoja kavereita, ketä vaikka polttelee just edelleen, niin en mä mene sinne tyrkyttämään sitä, että älkää te polttako, vaan just niin kuin itse ainut millä tapaa sitä mukamassa tyrkyttää on se, että näyttää esimerkkiä, vaan ettei itse tee niin, mutta sit silti se jotenkin tuntuu oleva aina suurempi ongelma niillä, ketä sitä tekee, että ne nimenomaan tyrkyttää sitä, että kyllä sun nyt pitäisi polttaa tai kyllä sun nyt pitäisi juoda. Tämä on mun mielestä tosi huvittava ilmiö, mutta ehkä tähänkin liittyy just se, että sitä enemmänkin niin kuin selitellään ja puhutaan niin kuin itselleen. Tästä nyt aasisiltana tuli mieleen, että mikä mua ärsyttää sitten taas, mikä on ehkä sama ilmiö, niin monissa ateisteissa, niin kuin, että ne tyrkyttää sitä, että ei saa uskoa, niin tyrkyttää sitä yhtä paljon kuin sellaiset kiihkouskovaiset. Just. Yeah. Joo, kyllä siinä on, en mä tiedä, mun mielestä paras on vaan niin selvittää mitä itse haluaa ja sit vaan pysyä siinä, niin kuin, se on vaan parasta, niin kuin, mitä voi tehdä. Mut joo, kyllä on niinku, mut en mä tiedä, kyllä musta just tuntuu, että ne, jotka sitä tyrkyttää tolle, on aina just se, jolla sisää kaikkein suurimmat ristiriidat tai sen suhteen niinku, ja silleen, että tavallaan ei halua edes nähdä tai hyväksyä sitä, että joku niinku voi pitää taukoa tai näkee, että siinä on jotain, että ehkä tää ei olekaan ihan hyvä niinku koko ajan tai jotain, niin silloin kaikkein suurimmat ristiriidat sillä just, joka sit vaan, että ei kyllä tää niinku, että just nimenomaan itselleen puhumista tai sellaista, että on puhunut itselleen niin pitkään, että kyllä tää vaan on näin tai silleen, että kyllä tätä voi tehdä joka päivä tyyliin tai jotain ja ei silleen, että vaan itselleen ja sit kun toinen tavallaan rikkoo sen, ja kertoo tavallaan se totuuden, mitä itsekin tietää sisimmään, niin se vastareaktio on tosi vahva. Jep. Muutenkin nuo ulkoa tulevat paineet just on niinku varmasti suurempikin asia, mitä monet niinku ensi ajatuksella välttämättä ottaisi huomioon. Et niinku hirveästi just monet niinku toimii tai ajattelee just sen mukaan, että mitkä tulee ehkä jostain niin kaukaakin, jotain menneisyydestä tai jostain mistä vaan, mutta niinku, mä väittäisin, että ympäristö nimenomaan vaikuttaa kaikista eniten kyllä ihmiseen. Just, mähän syytän tietysti kaikesta aina kapitalismiin, mutta kyllähän se tavallaan onkin, tai siis silleen, että kai se on niinku nuolanninen ihmispiirre kanssa tollaset jutut, niinku, että eikä ne muuten toimisi tai silleen, mutta sitten taas nimenomaan kaikki muotia ja tällaiset, niinku, nehän perustuu just siihen, että se tavallaan, että sä oot erilainen tai niinku, että sun pitäisi olla samanlainen kuin muut tai silleen, että sit kun tulee muotivillitys ja kaikilla on ne samat jutut, niin sä erotut kyllä joukossa, jos sä et oo siinä ja todennäköisesti huonolla tavalla. Niin. Mutta siihen se just nimenomaan sitä on sitä painostusta, niinku, ja harvasta pystyy niinku nuorempana, eikä sitä itsekään. No kyllä sitä oikeastaan tavallaan ollut kyllä aina sillä, sit taas kun itse muutti Ruotsista sillä, siellä oli niin paljon muotia edellä kaikkea, että kyllä sitä, ja sit tosiaan kyllä sit saa maksaa hinnan, kun Suomeen tuli tai sillä, että ei paljon erilaisuutta kyllä tikata. Ja sit taas se on huvittavaa, kun sit se rantautus 2-3 vuoden päästä Suomeen ja sit kaikki oli samanlaisia, mitä itse oli. Se on vaan niin hassua, mitä ihmiset on sellaisia apinoita. Monkey see, monkey do. Et sit se oli yhtä kiinni ja sit olikin vitu suosittu tyyppiä. Niin. Se on vaan niinku, mä kyllä nostan hattua niin hemmetisti kyllä sellaista, jotka oikeesti pysyy siinä, mitä oikeesti on tai haluaa olla tai silleen. Nostan kyllä isosti hattua. Jep. Ja näistä just niinku koulukiusaaminen ja kaikki johtuu mun mielestä. En nyt väitä, että mulla ei esittää mitään ratkaisua koulukiusaamiseen esimerkiksi, mutta johtuu niinku nimenomaan ja kytkeytyy hyvin vahvasti just näihin kaikkiin asioihin. Et mun mielestä on niinku tavallaan tekopyhää edes puhua siitä, että miten voidaan koulukiusaaminen saada loppumaan ennen kuin me muutetaan tämän järjestelmän rakenteet niin, että ne... Koska se syyt mun mielestä todellakin on siellä, koska se kytkeytyy niin vahvasti jo kaikkeen ja mua vituttaa, että ihmiset perustelee sitä silleen, että lapset on niin ilkeitä, että ei lapset tajua, että ne lapset on niin kamalia, että ne vaan tekee niin. Mistä ne lapset sen oppii, jos ei ympäriltä tulevista asioista ja siitä, mitä omat vanhemmat näyttää esimerkkiä. Jos omat vanhemmat on jo sellaisia just, että on koko elämänsä ollut vaan jossain työssä, mistä ei tykkää ja uskottelee itselleen, että pystyy rikastumaan työtä tekemään ja lähtenyt tällaiseen kokoomuslaisten kehittämään niin kuin
kulttuuri-illuusio mukaan, niin sieltähän ne lapset sen just oppii. Ja jotenkin kummasti muista, en tiedä onko nyt liian jotenkin kärjistetysti sanottu, mutta omastakin niin kouluajoilta, niin kummasti vaan ne rikkaiden lapset on aina niitä pahimpia koulukiusaajia. Just, että mistä sit opitaan, jos ei vanhemmilta, jos vanhemmat on jo sellaisia, just että vitun köyhät noi on tollasia. Kyllä ihminen vittu yhteiskunnanlaisia ja vittu. Silleen kyllä totta kai monella opetaan just, että olisi jotenkin parempi ihminen tai nimenomaan se raha ja aseman kautta niin kuin, ja muista just tällaisia ja just nimenomaan rikkaiden tyyppejä, muistakaa jotain juttua, mitä ei kyllä ollut omassa, niin, mutta joku just tuossa puhuisi jostain, niin, että joku muistaa joku tyyppi, kun lainasi just joku peliin tai silleen, että niin muutsi saman tien, että nyt menet hakea se heti takas, niin, että se on sun peli ja sitä ei lainata kenellekään ja silleen, ja just vielä joku rikkaa silleen, että riittää kyllä pelikoneet ja pelejä silleen, mutta tosi tarkka omasta omaisuudesta ja heti opitaan se, että pitää varjella sitä omaa niin eikä jaata köyhiä tai jaata muutenkaan kenellekään silleen. Niin, että se, me ollaan ansaittu tää ja meillä on nyt nää ja me ollaan tehty silleen ja me ollaan tehty silleen, että sä saat nämä, että nämä on sulle pelkästään tai silleen ja kyllä se niinku useimmiten nääkään ihmiset ei edes todellisuudessa kuulu siihen oikeasti omistavaan luokkaan, vaan niillä on niinku velaltaloja. Tälleen näin, mutta ne vaan haluu kuulua siihen ja kaikki tää käännyttää just meitä toisiaan vastaan, että meidän pitäisi nimenomaan niinku yhdistyä me ja he, kaikki ihmiset just, että nämä kaikki niinku toimii loppujen lopuksi meitä ihmisiä ja kansaa vastaan tollaiset ilmiöt, tommonen kateus ja sellainen just varsinkin kateus niinku ei omistavan luokan kesken. Kyllä. Monet luulee, että ne omistaa jotain, jos ne omistaa velkakirja. Niin Näitä on omistaa ketään muutenkaan mitään, tai sillä olisi muutenkin ihan illuusiot nämä kaikki hommat. Mutta nimenomaan tai silleen, että kyllä, enkä mä sitä sano sit sokas silleen, että no mitä, tai silleen, että totta kai ihmisissä on kaikissa noin puolet ja silleen, että on sitä itsekin kateellinen kaikkea, niin kuin ei sitä, niin kuin sitä ei voi välttää tai silleen, mutta miten sitä just opetetaan ja käytetään hyväksi tavallaan ja miten sitä laitetaan niin toisiin vastaan silleen, niin on eri asia siitä. Näinpä. Ja terveisiä kaikille mun kavereille, ketä käy töissä ja sen takia tiuskii ja vittuilee mulla, koska mä en käy töissä, niin terveisiä vaan teille, että vittu lopettakaa työt, jos te vihaatte elämänne niin paljon, että pitää sen takia. Tämmöistä kuulee just usein silleen, että miten säkään ymmärrät, kun sä et edes käy töissä. Niin ja mun mielestä sillä ei ole mitään väliä, se on mun elämä ja ne on mun valinnat ja se on heidän elämä ja heidän valinnat. Niin kuin, että ne ei kytkeydy toisiin just, ei se aseta meitä toisiamme vastaan just millään tapaa. Niinpä. Ja mulla on ainakin ihan turha sanoa, että mä näen sen, että mä oon niin pitkään ollut töissä ja kaikessa ja armeijat käynyt ja kaikkea. Sen kun tulet selittämään mulle jotain, mutta mä puhun siitä rehellisesti ja sillä, että sun on turha yrittää mua huijata, että se on jotain muuta, mitä se ei ole. Koska on kyllä niin vahvasti nähnyt ja kokenut nämä asiat, että siinä sit vaan selität niin kuin musta. Kyllä mä tiedän, miten nämä asiat menee noissa hommissa tai sillä, että on vahva sellainen, että mä oon sitä kokenut kumminkin kokenut juttua mutta se on ihan mitä itse haluan mun mielestä. Mä en yhtä aikaa toista pohjalla, jos haluat tehdä töitä aamusta iltaan kaikkea. Sen kun teet, se on sun elämässä. Se ei ole muut pois mitenkään. Eikä mua harmita se, että sulla on mua enemmän rahaa tai jotain. Mun itsellä on henkilökohtaisesti rahan kanssa sellainen ongelma, mitä enemmän muista on, niin sitä enemmän pahaa mä teen itselle. Että mä oon ihan tyytyväinen mulle rahaa. Että tuntuu, että on niin paljon siskostettu se ryyppääminen ja kaikkea, että niistä rahaa kulutetaan tai nimenomaan, että sitä pitää vaan kuluttaa ja sillä, että on niin vahvasti mun selkärangasta, että mä tarvitsen sitä pitkän aikaa ennen kuin mä saan ne huonot tavat mun selkärangasta pois, niin sitä ennen mä tarvikaan rahaa. Se mitä mällättäväksi tai silleen. Jotenkin täällä vaan jahdataan jotain sellaista, kun enää ei tarvii ihmisten käyttää aikaa ja resursseja siihen, että kamppaillaan siitä, että saadaan ruoka ja pystytään pysymään hengissä, niin jotenkin tämä nykykulttuuri on niin sellaista hedonistista just, että vaan jahdataan semmoista mielihyvää koko ajan. Jos sulla on kaikki ruoka ja elämän perusedellytykset jo valmiina, niin sit helposti käyttää sitä aikaa enää pelkästään siihen, että just mitä sä voisit elää niin, että sulla on koko ajan mahdollisimman hyvä olo, mikä on mun mielestä just semmoinen loputon suo. Et voi kyllä tehdä asioita ja kuuluukin tehdä asioita, mistä nauttii ja tälleen näin, mutta se ei voi olla myöskään se elämän perus
suola se, että koko ajan pitää vaan tuntea mielihyvää, koska sekin on rajallista, jossain vaiheessa se loppuu. On, ja sitä niinku varmaan suurimmat friikit on just sellaisia miljonaareita tolleen. Nehän saa tehdä mitä tekee sillä, että kyllä sieltä tulee raja vastaalta sillä, että mikä ei oikein tunnu miltä, että jos sä saat tosta noin vaan minkä vaan muijaa kaikkea ja kaikki vaan tulee, niin kyllä se sitten niinku koko ajan pitää vaan mennä sairaammaksi niinku, ja jotain niinku koko ajan jostain pitää saada ne kiksit sillä, että ei sitä voi loputtomiin mennä niinku. Sitä on semmoinen, mutta oikeastaan tosta ideaa jotenkin, tai silleen, että se on kans just nämä kaikki kesämökit ja tällaiset, niinku, mihin pääsee just kerran vuodesta, tai silleen, että on se siisti tietty, että on mesta, niinku, mutta eikö se ole siistimpää olla sit koko vuoden tavallaan mökillä, tai sinne, mä ymmärrän taas, siitä on tosi huono niinku sanoa mitään, mulla ei ole lapsia tälleen, että mä en voi puhua minkään lapsellisen puolesta, ei mulla, mä voin niinku puhua, mutta totta kai mulla ei ole lapsia, niin mun pitää olla rehellinen, että mä vois silloin niinku todellisesti sanoa mitä, kenellä on lapsia, niinku mä voin laittaa itteni niiden kenkiin muuta kuin mielikuvituksellisesti ja tolleen. Koska mä en ole ollut siinä tilanteessa, niin en mä vois varmaksi mitään sanoa. Ja on se helpompi huolehtia vaan itsestään kuin esimerkiksi niin myös kasvattaa lapsia ja ruokkia ne ja näin edespäin. On. Mutta just tää huvittava, niin kuin eilen puhuttiin, tai eilen tuli kans, kun oli, että just tästä kesästä tai näin, että niinku, et onpas ollut huono kesä tai silleen, että mä ite, että no ei, sit hyviä päiviä tässä on ollut ja en mä tiedä, ainakin ollut pystynyt mennä ulos ja sit oli, kenen mä täällä puhuisin, niin oli silleen, tosi positiivisesti sä näet niinku tän niinku kesän tai silleen. Sit mä oon niin, no miksi sen, että silleen mulla on elämä ja joka päivä on niinku, mulla on tavallaan loma joka päivä, mulla tehdään ihan mitä mä haluan joka päivä, tai niin mä omassa mielessä niinku kelaan noi asiat, että ei oo enää siinä niinku, että mulla on se kuukauden kesäloma, mä odotan koko vuoden siihen tai silleen, ja sit jotenkin just, no niin, tosta niin kaikki muutenkin, niinku juhannukset, kaikki mitä nytkin tässä tulee tai silleen, että niitä pyrkii kyllä poistamaan noi kalenterijutut tai sellaisia automaatioita, että nyt tulee juhannus ja pakko tehdä jotain, miksi se joka päivä voi tehdä ihan mitä vaan ja ei tarvi niinku sellaisia juhlapäiviä tai syitä niinku. Ja koska suurimman osaksi niistä käy vaan, että se on sellaista vitsin kaavamasta elämää aina, kun on joskus niin nuorempaan ryypännyt noita kaikki, niin kyllä siellä aika usein on sellaisia juhlapäiviä ja kaikki, että on sellainen fiilis, että vitsi, että en mä haluaisi ryypätä sitä tollaista. Mutta sieltäkin kuuluu asia, vappu on taas ja kaikkia silleen, ja sitten on vähän niin pakko mennä tuolta silleen, että sit vaan, niin kuin, että se mukamas menee niin ja sit vaan luo tavallaan myrkyttää omia aivoja vaan, että näin se menee ja näin pitää tehdä ja tällaista. Sen takia on myös tosi vahva vastareaktio itse, kun on tosiaan niin sotinut itseä vastaan niin pitkään ja en vaan enää suostu siihen tai sillä. Jep. Hauskaa, kun piti ottaa itse tähän sama asia puheeksi just. Äijän kanssa me tästä eilen just puhuttiin ja löydettiin yhteinen sävel, just oli itsellä käynyt samalla lailla, just taas juttelin meidän äitin kanssa niin puhelimessa, joka nyt ei valittanut kylläkään, vaan enemmänkin ehkä small talkkas sillä, että on ollut huonot säät tässä, mutta sitten mä just sanoin, että ei mua haittaa ollenkaan, että niinku, just, että jos on hyvä sää, niin sit asiat on sitä paremmin, mutta miksei ne muuten vois olla hyviä. Just, ja sitten taas sitä, että nyt juhannus, kun on huono sääkuolema tulos, niin jengi valittaa siitä, kun niillä on just hirveät paineet siitä, kun jos muuten ei just saa elää sellatti miten tahtoo, ja sitten on just tommonen juhlapäivä, niin että mihin se kaikki tavallaan tiivistyy ne paineet siitä, että nyt pitää just niin kuin pitää mahdollisimman hauskaa, vaikka nimenomaan joka päivä pitäisi olla juhlapäivä kautta pyhäpäivä, niin kuin, että joka päivä pitäisi voida pitää hauskaa ja nauttia elämästä. Ja sitten just sama asiaan törmää joka vuosi just esimerkiksi juhannuksen kohdalla. Monet kaverit tällätti ne, niin jotenkin sellatti tosi ehkä jopa paniikinomaisesti kyselee aina silleen, että mitä juhannuksena, ja sitten jos ne ei tiedä, ne on hirveän pettyneitä ja niin kuin ahdistuneita ja tuntuu, että monilla jää loppujen lopuksi siitä vaan semmoinen tyhjä niin kuin olo kuitenkin sit, koska niin kuin muutenkin jos laittaa hirveästi niin kuin muodostaa mielikuvia jostain asiasta, että nyt niin kuin tämän pitää, just tästä tulee vitu hauskaa, niin se ei tule ikinä niin kuin mikään muukaan ikinä vastaamaan kuitenkaan niitä mielikuvia. Sitten se on niin kova järkytys, kun se onkin jotain muuta, että sitten tavallaan ei pysty välttämättä nauttimaan enää siitäkään ollenkaan. Et miksei just vois vaan nauttia koko ajan, joka päivä voisi olla juhannus. Siinä on myös sitä tavallaan just sitä toisten, että pitäisi saada toiset kateelliseksi tavallaan, että tuntuu, että se on myös siinä, että se on jotenkin hirveä asia, koska jos sä oot tuolla jossain sataa niin juhannuksena, niin kaikki on vaan silleen, että on vitun perseestä. Se olisi ihan sama kuin vitu siistiä sulla olisi siellä
niin se on vaan heti silleen. Mut sit jos sä meet ja sä oikeesti on ihan perseet, mut aurinko paistaa ja otat joku vitu selfie niin onnellisen näköisenä kuin voi olla, niin sitten, että ei hemmetti, tuolla on upea juhannus ja tuolla on tosi upeat maisemat ja kaikkea. Tuntuu, että se on enemmän niinku sellaista, niinku, että mitä vitun väliä silloin sataaks täältä. Eikö se niinku, pääasia olisi olla ihmisten kanssa ja kaikkea. Se tavallaan koko juttu unohtui siihen, että enemmän just siihen mielikuvia, että mä olin siellä juhannuksia, vittu se oli nätti ja siellä oli ihan hullu bileet ja kaikkea. Niinku, että se on paljon tärkeämpää kuin itse viettää sitä. Ja sitten kanssa havahtuisi monesti niinku itse. Havahtuisin niinku siitä kanssa, ja mä en usko oikeasti siihen, että jos sä oot niinku kännissä tolleen, niin että sä ei siinä mitään väärää sen kun on kännissä, jos haluaa tälleen, mutta kyllä musta tuntuu, että ne kokemukset menee aina välillä ohi niinku, tai sillä niinku kokonaan, ja sitten itse vaan havahtuisi kanssa siihen, kun joskus kavereet eka puhuisi aina, niin oli vaan, että joo muistais kun oltiin juhannuksen jossain, joo muista, ai vittusta oli sekaisin. Muistais kun oltiin siellä, ihan mitä vaan, joo vittuista oli sekaisin. Ja sit vaan niinku huomaa, että eihän tässä ole mitään tehnyt kuin ryyppyreissuja tai jotain ja ollut ihan hemmetin sekaisin vaan joka kerta. Ja siinä se on ihan sama, tai silleen, että ei me ollut mitään hirveä, ei mulla ole paljonkaan niistä kokemuksista jäänyt mitään käteen. Niin kuin, ja silleen mitään pysyvää kumminkaan kanssa, vaikka on tutustunut käynnissä ihmisiin, niin sitten jos selvinpäin kumminkaan ei sitten tyyli morottanut, kun näkee jossain tyyli tai jotain. Ei ole sitten jo loppujen lopuksi jäänyt mitään käteen niin kuin useasti. Tai läheskään niin paljon mitä vois, niin kuin jos vaan just nimenomaan antaa vaan mennä tai silleen, että pääasiassa olisi se, niin kuin, että just on tyyppien kanssa. Mutta se on myös toi, niin kuin, varsinkin jos on duunissa tuollaista, niin nimenomaan se on se nollaaminen ja sellaista niin kuin, se pääasia tavallaan nyt lomissa ja sellaisissa. Että kuuluu se, niin kuin, että olisi ihmisten kanssa ja kaikkea. Tai totta kai on, niin kuin, mutta jotenkin se on kumminkin se niin kuin, nollaaminen se ykkösjuttu yleensä. Eikö se jo itsessään niin kerrottu asian kamaluudesta, että pitää ylipäänsä lähteä edes nollaamaan ja vielä viikonloppuna pelkästään? Sehän jo tarkoittaa sitä, että suurin osa sun viikosta on sellaista elämää, minkä sä haluat pyyhkiä pois sun mielestä. Eli melkein koko sun elämä on sellaista, että minkä sä vaan haluat, mikä on niin perseestä, että sun pitää nollata se. Niin kun mielestäni toi on ihan hirvittävä asia. On se. Ja kyllä sitä on niinku itse elänyt monta vuotta sillä tavalla. Ja kyllä se on hirvittävä asia. Ja kyllä se on niinku, ainakin itse tunti sit tosi paljon huonoa kaikennäköistä negatiivisuutta sillä. Ja kyllä sitä vaan miettii, että vitsi, voiko tämä asiat olla näitä sillä, että onko tässä mukaan mitään mahdollisuutta. Sitten taas niinku pelotellaan niin paljon, mutta en mä tiedä, mä en itse vaan suostu. En mä pelon tunteet saa koskaan pois, mutta ei niinku, en mä elä tai tunnekaan mitään, ellei mä mene kohti pelkoa tai sillä. Ei mulla on ihan sama niin nykyään, että jos mä pelotan, niin mä pelotan, en mä siitä mitään maada, mutta niin en mä kumminkaan anna sen pelon niin viedä voittoa tai silleen, että niin et kyllä toi huomaa muille duunipaikoissa, että mistä sitten töitä saatte tälleen. Mutta itse kanssa tietynlaiset kokemukset, että mä oon itse saanut töitä kaikkien suhteiden kautta. Että sekin niin kuin, on vähän sellainen juttu, että niin, en mä tiedä, ajatus katkeaa, mutta no niin, tuli itse mieleen tästä, että just niin kai hirveästi täytetään just sille, että lähdetään vaikka ryyppään just tai mitä vaan tehdäänkin, niin ollaan vittu silleen, että oltiin niin sekaisin ja kai se on just jonkunlaista sellaista tyhjyyden täyttämistä just, että on, niin kuin, on helppo tuudittautua siihen, ei tarvii just keksiä mitään niin kuin oikeat tekemistä tai oikeat asiaa, mikä herättää sun intohimoja, että se riittää niin kuin tekemiseksi, vaikka ryyppääminen, puhumattakaan niin kuin jostain päivittäisestä päihteiden käytöstä ja näin edespäin. Ja nyt tuli superaasisilta tonne taaksepäin, kun puhuttiin siitä intohimojen seuraamisesta ja siitä, että esimerkiksi jos sulla on pelkkä työ, mistä sä et nauti, että se on niin kuin ilmaa periaatteessa vaan, mutta yhtä lailla se on, jos sä oot työtön ja sä et tee mitään, mistä sä, niin kuin, jos sulla ei ole silloinkaan mitään intohimoa, mitä seurata, niin sekin on yhtä tyhjän kanssa yhtä lailla. Ja sit just mikä mun mielestä sit nimenomaan lisää esimerkiksi hirveästi päihteiden väärinkäyttöä ja tällaista näin, mikä just syytän tietysti taas kapitalismia, kun nämä paineet tästä kilpailusta ja tämmöisestä on niin kovat, niin sit jos nuoret esimerkiksi polttelee hatsia tälleen näin ja sit ne tajuu sen kautta just, että onkin hyvä ehkä välillä rauhoittua tai jotain, niin sitten helposti niin kuin lähdetään romantisoimaan liikaa tollaisia asioita ja sitten taas vastaavasti se oma maailmankatsomus
niin, niin kuin vapaana eläminen saattaa perustua sit pelkästään esimerkiksi se on kannabiksen käyttöön, mikä on yhtä lailla niin kuin täyskulissielämää kuin sellainen, että vaan tekee jotain työtä, mistä niin kuin, että pitää olla aina joku intohimo oikeasti mitä seurataan, että muuten rakentaa just vaan hiekan päällä. Ja sitten tää vielä yksi asia tästä näin, niin mikä mun mielestä toi ruokkii just tosi hirveitä asioita, niinku just muutenkin päihdelainsäädäntö ja huumeiden vastainen sota. Mun mielestä kaikki niinku päihteet pitäisi dekriminalisoida tai sillä, että just on kamalaa, kun niistä ei saada oikeat tietoa ja sitten se kääntyy taas päälaille ja se, että jos joskus ihmiset on liikaa pelotellut vaikka siitä, että ekstaasi on vitun vaarallista, niin nykyään taas nuoret puhuu silleen päinvastoin taas, että se ei ole yhtään vaarallista, mikä on ihan yhtä niinku fiktioa. Kyllä. Mutta itse asiassa tossa just kans silloin aasista sinne ihan alkuun, kun sanoit kanssa, että jokaisen pitäisi kokeilla psykedeille tai sillä, niin oma näkemys on just kans siihen, että senkin takia vaikka et sä tajus mitään, niin sä tajut vähintään siitä, että kuinka paljon sun mielikuvat kusettaa sua tai sillä, että kuinka paljon just sitä syötetään jotain tietyn näköistä, sit sä luulet, että se on jotain, niin vähintään se niin tulee kaatumaan ihan täysin. Että mikään noista jutuista ei ole sellaista todellakaan, mitä sä luulet, että on tai mitä sulla on selitetty. Se on ihan sama, vaikka sulla olisi selitetty jopa ihan, jos on ihan rehellisesti selitetty ja joku, joka oikeasti osaa ja osaa tosi hyvin kuvailla ja kaikkea tälleen, sit sulla on aika lähellä tieto siitä, mitä se oikeasti on. Mutta jos perustuu siihen yhteiskunnan tollaiseen niin mielikuviin, niin sit vasta huomaa, niin kuin, että jopa sitä huijataan niin kuin, ja vahvasti. Et vähintään niin kuin sen takia mä suosittelisin kanssa. Mutta, Se on vaan kun me eletään just tässä järjestelmässä ja asioista ei saa oikeat tietoa, niin sit se helposti just kääntyy niin päin, että aletaan romantisoimaan liikaa niin kuin jotain. Että se oma hengellinen niin kuin elämä saattaa perustua pelkästään huumeiden käyttöön. Ja tälleen. Just, että kuitenkin tässä järjestelmässä on myös oikeastikin vaarallista kokeilla kerran psykedeelejä, koska se saattaa helposti mennä niin, että sit jää koukkuun vaan siihen niin kuin vapauteen, mikä tulee sen kautta. Vaikka yhtä lailla siinä mielessä vapauden pitäisi myös olla absoluuttinen asia, että sä oot vapaa myös ilman niitä. Jep. Ja jos se menee vähän kans siihen, niin että se on eri asia, mitä sä teet ja mitä sä puhut. Että helposti just ihan niin haavemaailmaa ja näkee kaikki asiat tosi niin hyvinkin ja tosi järkevästikin, mutta sitten tosiasia on kumminkin just se, että ei tee mitään muuta kuin on siellä haavemaailmassa ja ei sitten niin manifestoi mitenkään sitä, se ei ilmene mitenkään niin täällä todellisessa maailmassa yhtään mitään mitä kelaa. Että sitten todennäköisesti vaan kelaa noin ja sitten vielä alistuu kumminkin systeemi, kun menee ulos tai tolleen niin ihmisten ilmoilla. Niin. Ja mitä ei jutteli just pari päivää sitten just, että monet kännis just esimerkiksi on helposti niinku, sit puhutaan niin paljon just sitä, että mä vihaan mun pomoa ja huomenna mä menen järäkäisestä naamaan ja lopetan tän, mut sit taas heti kun tulee se maanantai, niin sit mennään kiltisti sinne. Se on niinku just huvittavit, kun aina selvinpäin ja sitten jotenkin sellaista small talkia sitä roolin ylläpitämistä just ja asiat menee tosi hyvin ja näin ja 2 kaljan jälkeen niin tulee vasta totuus tai sit rupeaa tulee sitä. Ei vittu, mun vähän vittu jaksa tätä elämää, että mulla on vittu, mä oon parisuhteet, missä mä onneton ja työ, mitä mä vihaan ja kaikkea. Sitten totuus tulee vasta esiin ja sit taas tosiaan, kun on selvinpäin, niin kaikki sit unohtuukin ja näin. Mut se on just, mitä itekin niin totta kai on voinut noista tollasissa olotiloissa niin tajuta jotain, mutta nimenomaan se kaikkein suuri ja ihani haaste on se just, että tosiaan toteuttaa sitä niin tässä yhteiskunnassa. Mä oikeastaan tykkään just siitä haasteesta sillä tavalla, että niin tai silleen se on niin jännittävää ja sellaista ihanaakin niin vaan olla mitä on ja tehdä niin mitä halutaan sillä tai niin mennä tuolla sillä se on niin ihana haaste kyllä itsellä ainakin. Ja tuntuu, että se on just se elämän suola niin tällä hetkellä ainakin ja sille ylipäätänsä muutenkin. Näinpä. No tää niinku just vaikka ryyppääminen ja päihteiden käyttö, niinku just, jos sä tajut just sen psykedeelin tai alkoholin tai minkä asian vaan vaikutuksen alasena, että niinku joku on sun arkielämässä pielessä ja sitä pitäisi muuttaa, niin
yleensä siinä vaiheessa pitäisi oikeasti heti niin kuin jo rupea sitä konkreettisten tekojen kautta muuttaa sitä asiaa, koska muuta se just tosi helposti kääntyy itseään vastaan, että sit se just menee aina niin, että pitää just, jos ei sitä pysty ikään kuin oikeassa elämässä tekemään, niin sit sä tarvit aina ne kännit, että sä voit tuntea hetken ajan olevas vapaa ja sit loppujen lopuksi se vaan kääntyy itseään vastaan just vielä pahemmin, niin kuin vaan ruokkii sitä, että sä et pysty olemaan vapaa muuta kuin kännissä. Ja se esimerkiksi on räppipiireissäkin nähnyt, tai freestyle esimerkiksi varsinkin, että monet on pakko juoda niin paljon, että saa sen saa sen rohkeuden mennä lavaan, mutta sitten sen takia, että on juonut niin paljon, niin kusee se koko homma. Että on tosi epäselvää kaikki ja se tavallaan menee ihan viemäristä alas se koko homma. Niin se tavallaan ihan on itseään vastaan silleen täysin tai tuhoa tavallaan, että siinä niin se homma ja sitten sen jälkeen kanssa on tosi paljon, ettei ja on sitä itsekin tuohon sortunut joskus, kun joi aina yhden tai kaksi kaljaa ennen keikkaa tai jotain, niin nopeasti siitä tulee sellainen, voi tulla sellainen, että eikö mä tarvitse yhden tai kaksi kaljaa ennen mä menen lavalla. Tai se on vaan sellaisia mielen temppuja sellaisia siihen turvautumista just silleen, kyllä se tavallaan on just kaikkein vaikea vaan olla selvintää ja tehdä ne, mutta sitten taas tavallaan kun se tajuu, niin se on kaikkein helpointa ja mitä saa itsestä oikeasti kaikki irti. Kyllä. Ja just, en tiedä onko tästä ehkä puhuttu jossain podcastissa aikaisemminkin, mutta just räppihommista sitä kuulee tosi paljon just monet, ketä haluaisi vaikka kehittyä freestylissa tosi hyviksi, niin sit ne unohtaa sen, että sitä pitää oikeasti treenata just silleen, että muutenkin elämässä se heijastuu moniin muihinkin asioihin, että ihmiset hirveästi etsii semmosia oikoteita onnea ja tikapuita taivaaseen, just vaikka luulee, että joku mielenterveysongelma ratkee pelkästään jollain lääkkeellä, se on paljon helpompi tuudittautua siihen ajatukseen, koska sit sun ei tarvii just itse kohdata omaa itteensä niitä ongelmia ja syitä tai sitä, että ehkä kannattaisi nukkua hyvin vaikka ja käydä lenkillä ja jotain tämmöisiä perusjuttuja, mitkä opitaan jo lapsena, että mistä kaikki tietää, että oikeasti tulee hyvä olo ja tälleen hyvin syömisestä ja hyvin nukkumisesta ja urheilusta ja näin edespäin, mutta silti se on paljon helpompi just vaan uskotella itselleen, että ei tarvitse tehdä mitään noista, että olisi vaikka joku ihme pilleri vaan, joka yhtäkkiä ratkaisee kaikki ongelmat. Tälleen, niin sit taas tuossa räpiskin just sitä, että en mä ole niin hyvä freestylaamaan, mutta silloin kun mä ryyppään, niin silloin mä oon ihan vitu hyvä. Kyllä ihmisellä on ihme perustelua kans jotain, että urheilu ei ole vaan mun juttu tai sillä, että se ei ole mun juttu. Tai sillä, että se ei jotain tällaisia, että se on ihan sama, että onko se juttu, mutta et sä voi sitä kieltää, etteikö se ihminen kuuluisi liikkua ja etteikö siitä tulisi jotain ihan aivoihin rakennetut, että miksi sä saat sit mielihyvää juoksemisen jälkeen tai tollaista. Minkä takia aivo palkitsee sitä käytöstä, jos ei sitä pitäisi tehdä ja nimenomaan positiivisella tavalla, että sitten tulee pelkästään hyvä olla ja kaikkea. Minkä takia sitten on kropas, ellei ihmisen kuuluisi tehdä niin. Niin, ja just semmoinen oikea hyvä olo, eikä semmoinen valheelliste jonkun stimulanttien avulla saavutettu, vaan just ne luonnostaan, ihmisen luonnosta kumpuava hyvä olo, just että se ei voi missään nimessä olla mitään muuta kuin pelkästään hyvää. Nimenomaan. Silti sitä koetaan kovasti kieltää monia muitakin asioita. Joo, niin koetetaan. Yrittävää kieltää näin, mitä me puhutaan tässä. En mä tiedä, se on oikeasti onneksi on maailman muuttumasta ja nimenomaan netin kautta tällaista, että saa vähän enemmän tietoa ja tollaista. Kyllä tuntuu, että vanhempi sukupolvi on vielä siihen, nekään ei ole päässyt niin siihen netin maailmaan tai kasvanut siinä kumminkaan sen. Ja sitten on monet, tai silleen, että sä voi enää sanoa vaan jotain, että joo, että tuolla Kuopiossakin on joku sellainen tyyppi, kun kävelee käsillä 150 metriä jotain, tai silleen, tai jotain, joka päivä kävelee käsi sieltä jotain, että sä voi vaan sanoa tällaisia legendoja tai jotain juttuja, että kyllä sä oot se saman tien selville, että onko siellä sellainen tyyppi, tai silleen, että monet noihinkin perustuu vaan siihen, mitä itsellä on kusetettu joskus lapsena, ja sit vaan hokee niitä juttuja jotenkin, että ne asiat on vaan niin, ja salaatti on kaniruokaa ja kaikkea tällaista tällaista siis niin tyhmää mitä voi olla ihminen jokainen se
luulisi niinku, tai niinku tajuan tai silleen, kyllä uskon, että jokaisella on järkeä niinku, että noi hommat tajuta, mutta niinku, että ne ei ole niin, mitä ne jenkin sanoo tai sellaista ihan turhia tollasia juttuja, mutta niinku, että tosi paljon varsinkin vanhemmat ihmiset on vielä siinä niinku. Mutta mä luotan kyllä nuoria tälle, vaikka niinku, se on kasvuvittavaa, kun joskus oli just nuoria, silleen, just on sellainen fiilis, että mä tiedän kyllä aina mikä on olla nuori, niinku. Mutta kyllä mun tarvii todeta sillä, että mä olin 100% varma silloin, niin mä en tiedä mitä olla niinku nykyään ja nykyajan niinku 18-vuotiaasta. Et kyllä se niinku näyttää mun mielestä hirveältä, mutta varmaan niinku näytti silloinkin itse, kun lökärit piti päällä ja kaikkea. Tosi tyhmänäköisenä varmaan ihmiset on nähnyt niinku omat jutut silloin. Ja niinku näkee nyt tosi paljon sitä pinnallista ja sellaista, niinku, mitkä ei mene edes järkeäkään, mutta mä luotan ja toivon ainakin siihen, että niinku järjellisesti sitten, niinku, mulla on ihan sama, että vaikka se mua ärsyttää sitä silleen, onko mitä on ja kaikki trendit ja muodit ja nää, mutta toivon mukaan vaan enemmän siinä ajatusmaailmassa sellaisessa niinku, toivoisi sitä muutosta kuin missään tollasissa niinku, tavallaan turhissa pinnallisissa asioissa tolleen. Muoteen tulee ja muoteen menee ja kaikkea, ei niissä ole mun mielestä mitään väärää silleen, vaikka se itse ärsyttää, se itse voisikin silleen nauraa sellaisia juttuja tai jotain, niin se on vaan mun, niinku mä oon elänyt. Rupeaa olemaan vähän, menet siihen vaan, tai niinku, on niin paljon eri vaiheita tai sellaisia, niinku, ja täytyy hyväksyä, että ei ole ihan siellä nuorten maailmassa enää tietyllä tavalla. Kyllä. Mut sit taas tietyllä tavalla on, tai silleen, että kyllä mä niinku varsinkin kun aikuisuuteen kohti aina pakotetaan, tai silleen, sinne suuntaan pitäisi mennä ja nyt silleen kun on mennyt, niin sit taas nyt tuntuu, että ei nimenomaan just toiseen suuntaan pitäisi mennä, tai ainakin ajattelun tasolla silleen vaan. Että niinku on vaan mitä on ja näin, ja en mä jaksa miettiä sitä niinku mun ikää ja tällaista, niinku, että mä oon tän ikäinen ja en mä voi tehdä enää tätä, tai silleen, että miksi sitä rajoittaa itsestä silleen, 30-vuotiaana mä lopetan räppäämisen ja tälleen. Mä hyppään roskiin ja lopetan saman tien sitten räppääminen. Niinpä. Jos niinku tekee mitä tekee ja miten haluat, silleen, ei sitä intohimoa mukaan ja silleen, ja totta kai niinku fyysiset rajoitteet ja jotkut tulee vastaan, mutta sitten kun ne tulee vastaan, niin kyllä kroppa kertoo sit niinku, ja kaikki sit tulee aina myötä, ja voi olla niinku, kyllä se sit tulee kaikki niinku, et ei kannata kyllä miettiä elämässä liikaa tätä, elää vaan ja antaa mennä niinku, ja luottaa siihen, että vaan just niihin mitä haluaa tehdä, niin ei sitä voi olla sit, se on ihan sama sit mitä se menee niinku asiat. Jep. Sitäkin voi just, että mitä se aikuinen sitten kellekin tarkoittaa. Että se helposti tarkoittaa just sellaista järjestelmän normien mukaan menemistä, se aikuistuminen. Mutta pitää tuoda just toinen vielä näkökulma tuohon, että niinku, mä oon samaa mieltä, että nuorissa on tulevaisuus ja näin edespäin. Niin kauan kun me eletään kuitenkin tässä järjestelmässä, joka on näin läpimätä, niin se vaikuttaa joka tapauksessa myös nuoriin. Että nuoretkaan ei voi mun mielestä muuttaa yksinään maailmaa ennen kuin me muutetaan järjestelmärakenteita tai jaetaan tietoa niin paljon kaikille ihmisille, että niin herätään tajumaan niitä asioita, koska tässä on se kääntöpuoli just, että mitä enemmän tällä hetkellä internetissä ja mistä vaan saa niinku oikeat ikään kuin tietoa ja riippumaton tietoa, niin sitä enemmän myös saa väärää tietoa. Ja vaikka meillä on internet, missä kuka vaan pystyy jakamaan oman asiansa, niin se, että miten se pääsee esimerkiksi näkyville, koska sielläkin yhtä lailla vallitsee ne tämän niin kapitalismisäännöt, että ne, kenellä on rahaa kaikista eniten, niin ne saa kaikista eniten taas ne juttunsa näkyville. Ja musta tuntuu myös aika paljon siltä, että nuoret on enemmänkin nykyään jopa tyhmempiä kuin omat vanhempansa. Että vaikka on myös paljon enemmän sellaista, niin kuin, joka on herännyt tietoisesti ja syvällisesti ajattelee, niin yhtä suuressa vähintään mittakaavassa kasvaa myös ne, ketä vielä enemmän, koska mitä niin kuin, överimpään suuntaan tämä järjestelmä ja sen kehitys menee, niin totta kai se vaikuttaa ihmisiin ja sitä överimmin myös suurempi osa ihmisistä ja nuoristakin myös menee vielä enemmän niin kuin sortuu ajattelemaan pelkästään sen normien mukaan. Ja tästä oli esimerkiksi, tai niin kuin monet just puhuu sitäkin, että kyllä sitten niin kun nuori ikäpolvi tulee aikuisiksi ja pääsee äänestämään, niin sit muuttuu Suomessa asiat, ettei ne enää äänestä noit, mutta totakin on puhuttu jo pitkään ja aina sinne vaan ne samat urpot äänestetään. Ja esimerkiksi Turussakin, kun tehtiin lukiolaisten kesken niin kuin alaikäisten tämmöiset haamuvaalit, niin kaikista eniten ääniä sai kokoomus, eli nuoret lukiolaiset äänesti
kaikista eniten kokoo musta enemmän kuin aikuiset ees. Joo. No mut siis aivopesuvaiheessa ne on jo silleen, että ei siinä siis enemmän vaan sitä, että nyt on mahdollista olla tietoa ja mahdollista ottaa oikeasti tietoa ja ymmärtää asioita itsessään ja muuttaa jo sen, että ei tollasilla vanhemmilla on just se vaikein se, että se on mennyt niin pitkään jo tuossa, että se on niin vaikeet, koska itsekin vasta 28 ja varmaan 25 kohdalla oli sellainen tosi iso juttu tää ja tavallaan kyllä mun kesti sulattaa noita asioita, että mulla on kusetettu ja sun muuta tai mun muuttus maailmankäsitys ihan kokonaan. Kyllä se sulattamiseen itse meni helposti vuosikin vaan pelkästään käsitellä niitä asioita joka päivä ja silleen, ja yrittää saada se päähän ja tälleen. Ja noin, että se on vaan vanhemmille paljon vaikeampaa. Et siinä suhteessa nuoris just se, että mä luotan siihen ja uskon ja varsinkin, että nämä rehelliset keskustelut ja ne olisi se seuraava in-juttu tavallaan tai silleen, että heitettäisiin noin helvetin maskit pois ja kaikki ja elettäisiin oikeasti tai silleen, että siihen mä luotan enemmän, että totta kai on toi, ja kyllä se näkee on varsinkin koulussa noista, siinä on ne tietyt ilmapiirit ja tietyt jutut, ja silloin mennään tosi paljon massan mukaan, mutta se on sitä ikää kanssa käytetään tosi paljon hyödyksi, kun on sellainen, että haluaa olla paljon kavereiden kanssa, varsinkin siinä tietyssä iässä tyyliin jostain 12, 17 tai milloin paljon hengailee kavereiden kanssa, niin silloin paras se, että kaveri on toi ja mä haluan sen, niin silloin käytetään hyödyksi niitä vaiheita ja kaikkea. Sitten viimeistään sit vähän vanhempana, kun on oikeasti päättää, ja se on kaikkein siisteintäkin just tässä aikuisiässä, että nyt saisit oikeasti päättää, että ei ole niin paljon yhteiskunnan paineita, kun ei ole koulussa eikä missään tollasessa, ja on se valinta, että voi olla menemät sellaisiin juttuihin, että ei ole niin paljon sitä ryhmäpainetta tai sillä, niin viimeistään silloin kannattaa se valinta tehdä, että oikeasti mitä haluaa tehdä ja kuuntelee itseään. Se on tosi vaikea, mä sanoin, että en mä ole todellakaan sitä tehnyt silloin, kun mä oon ollut koulussa tällaista, että mä oon paljon, en mä nyt massan mukaan ikinä mennyt, aika hyvin sä et ole erottunut, mutta silti kyllä se on negatiivisia tavoin kyllä ilmentynyt se just nää, tai noin painejutut ja kaikki sellaiset osannut kyllä tällainen. Jep, ja häpeilemättömästi nimenomaan just lapsillehan noin tommoista markkinoitsijat just. Sieltähän se aloitetaan jo, että tehdään just sellaisia mainoksia kauhean värikkäitä, jotain kaikkea siistejä, mitkä vetoo just lapsen mieleen. Niin just. Et se on vitu irvokasta, että nimenomaan se aloitetaan jo lapsesta asti ja ne on helpoin ja muokattavissa olevin kohderyhmä. Mutta tosta vielä just tosta nuorista ja tälleen, mun mielestä se on kuitenkin ihan luonnollinen asia, että mitä kamalampaa suuntaan tämä järjestelmä menee, niin kuin se koko ajan menee, ja se muovaa kuitenkin ympäristö mun mielestä eniten ihmisiä, niin sitä tyhmemmiksi myös ihmiset tulee, ja myös nuoret. Et se ei riitä itsessään, että on nuori ratkaisemaan niitä asioita, vaan sitä enemmän, nuoret on vielä enemmän sillä aivopesulle alttiina, kun noi just rahamiehet omistaa kaikki isot mediat ja tällaiset, mitä ne seuraa. Et siinä mielessä tietty kuitenkin, vaikka maailma muuttuu koko ajan ja muutokseen pitää sopeutua ja näin edespäin, niin semmoinen tietty absoluuttisuus, mikä esimerkiksi vanhemmalla sukupolvella voi olla tietyistä asioista, niin voi olla hyväkin asia, ettei anna semmoisen negatiivisten asioiden vaikuttaa, niin kuin just ahneus ja kaikki tämmöinen, mitkä on tämän päivän ilmiöitä, niin jos on tarpeeksi absoluuttinen omien esimerkiksi arvokysymysten suhteen, niin sit se, että maailma muuttuu niin kuin karkeasti sanottuna pahempaan suuntaan, niin silloin se ei välttämättä vaikuta suhun. Mutta sitten jos sä oot nuori ja sellaisessa just enemmän kehittyvässä iässä ja tälleen näin, niin mitä enemmän toitotetaan koko ajan, sitä just pitää tämän järjestelmän mukaan mennä, niin sitä helpommin ne vielä alistuu, niin nuoret jopa vielä helpommin silleen. Sitä suuremmalla syyllä pitää sekä nuorten, että aikuisten, että vanhusten kaikkien yhtä lailla panostaa siihen, että sitä riippumaton tietoa jaetaan. En mä tiedä, että ehkä se muutosryhmä tällä hetkellä on kyllä just omaikäiset tai nuoret aikuiset, koska meillä on se valinta just tällä hetkellä silleen, että ei ole niin paljon sitä nuoruuden paineet, mutta nyt on vähän se valinta silleen, että no otan mä nyt sen pankkilaina ja periaatteessa jatkaa silleen
sinne eläkeikään asti niin vanhemmat on tehnyt tai tolleen, vai valitsen mä itse mitä mä oikeasti haluan tehdä elämässä. Niin tuntuu kyllä, että just nimenomaan jo 25-30 niin se ikäluokka on niin tosi tärkeässä asemassa tällä hetkellä niin muuttavaksi sitä hommaa. Mitä enemmän. Niin kuin, ja eikä sitä todellakaan kannata miettiä iällisesti, niin kuin, että jos sä oot 60 ja sä oot duunissa ja sulla on vieläkin intohimo tehdä jotain hommaa, niin tee se. Ei se niin kuin, mä annan tässä kyllä rajoittaa niin iän tai sille systeemiin niin syöttämiä juttuja. Että sun on pakko olla tiety, että sä voi niin kuin, vittuut, kaikki on mahdollista. Ja totta kai pitää olla terve järki siihen, niin kuin, että mitä kaikki on mahdollista. Että totta kai on, niin kuin, voi tulla jotain asioita vastaan, mutta periaatteessa kaikki on mahdollista silleen, että ei sitä kannata. Ja varsinkin jos mä en itse näkisi, tai jos mä olisin 60 niin ja tai silleen aistisin sen, että mä oon menossa vähän niin kuin viimeinen vaihe kumminkin, tai silleen, että sillä aistii kuoleman tosi paljon, tai silleen, että ei tässä välttämättä ole hirveän pitkään, niin vittu viimeistään silloin niin pitäisi olla silleen, että no niin, mä elän vähintään siis tää vittu mun loppuelämä, mitä mä haluan, tai silleen toteuttaa itseäni. Mut en mä tiedä, musta tuntuu, että olisi varmaan ihan hyvä lopettaa tätä oikeasti. No voisi yhden esimerkin vielä heittää, sitä on mennyt aika pitkäksi, mutta tuli vaan tosta mieleen yksi ajatus. Sen jälkeen voidaan mun puolesta rupeakin laittaa pilleen pussiin, mutta just sitä, että olit minkä ikäinen tahansa, niin kaikki on aina mahdollista. Ja niin kun mä näin vaan dokumentin tällaisen, joku hömppä jenkkiohjelma, missä niin yritetään selittää outo ilmiö, mitä asioita, mitä maailmassa on tapahtunut. Siinä oli just joku niin keski-iässä oleva mies, joka ei ollut ikinä musiikillisesti lahjakas. Sitten se oli saanut salamaisku ja meinas kuolla. Ja sitten sen jälkeen yhtäkkiä se alkoikin soittaa pianoa ja siitä tuli ihan niinku superlahjakas säveltäjä ja muusikko. Ja sitten siinä yritettiin mitä ihmeellisimmin teorioista selittää, että miksi se on mahdollista. Mulla tuli itsellänikin heti semmoinen olo, että mä tiedän heti mistä on kyse. Voi olla, että mä oon väärässäkin totta kai. Mut varsinkin tossa iässä, jos sä niin käyt noin lähellä kuolemaa, just, niin siinä vasta ymmärtääkin niin sen varmasti sitä suuremmalla syyllä just nimenomaan sen, että kaikki on mahdollista, että koska vaan on mahdollista kuolla ja koska vaan on mahdollista myös tehdä ja kehittyä asioissa, että jos käy noin lähellä kuolemaa niin kuin tämä mies just, niin varmasti mä veikkaan, että asia on just mennyt niin, että se on kokenut niin vahvasti sen, että kaikki on tässä hetkessä just ja ei ole mitään muuta. Niin, miksei sit vois saada niin suurta inspiraatioa, että tommosesta löytää niin vahva tollanen just intohimo sitä kautta. En nyt kehota ihmisiä käymään lähellä kuolemaa, mutta niin mun mielestä on looginen selitys ja kaikki on mahdollista todellakin. Yeah. Kyllä on mielenkiintoisia keskusteluja, että tietysti mieli jatkaa, mutta tuntuu, että vaan tulee sellainen sisäinen kello, että olisi hyvä lopettaa tähän. Mutta ennen kuin nyt lopetetaan vielä, niin tosiaan podcastin nimeä voi ehdottaa. Tuli jo itse mieleen, että nimetön voisi olla, kun ei ole nimettä. Tällä hetkellä se on nimetön. Mutta niin, tosiaan podcasti voi ehdotella nimiä, mikä tämä podcastin nimi olisi. Me voidaan ottaa siitä haavin, otetaan tai ei, jos me keksitään hyvä ja ollaan sitten sitä mieltä, että se on se, niin sitten se on se, vaikka olisi 1 miljoona ehdotus, mutta pelkästään plussaa, jos niitä ehdotuksia tulee. Ja tietty aiheet, mistä haluat keskustella, ja tietty vieraat voi yrittää, mutta siinäkin pitää aina se järki pitää, että totta kai se oli hienoa saada ihan kenet tahansa vieraaksi, mutta kaikki ei onnistu kumminkaan mitenkään. Että se on kans just, että vaikka tulee tosi hieno idea, että tämä tyyppi olisi tosi siistiä, että miksi ette tee sitä, niin ei se aina vaan ne asiat ei onnistu, kyllä meni ihan hyvin. Ja sitten vielä haluan vielä painottaa sitä nimenomaan, että SKR ja meidän räppijutut ja näin ei liity tähän podcastiin mitenkään. Me ollaan ihan eri, tai tavallaan se on ihan oma asias tai räppimaailma ja siellä menee omat hip-hopin säännöt tai tavallaan hip-hopin jutut tai silleen, että se ei ole mitenkään tähän liitännäinen tai silleen, että voidaan me tietty näistä räppijutuista puhua tasakin, mutta me puhutaan enemmän ihmisen näkökulmasta tavallaan tai silleen. Kyllä, eikä niinkään kuin kulttuuri, hip-hop-kulttuurin näkökulmasta. Niin.
pakko vielä heittää loppuun, kun tässä on niin paljon haukuttu ikään kuin, ei nimeltä, mutta radiojuontajia ja tälleen näin, mutta Riku ja Tunna mun mielestä on helvetin hienoja miehiä ja ne kun saisi joskus vieraaksi, niin se olisi hienoa. Se olisikin hienoa. Pistäkäs koodiin, niin otetaan. Kai se voi sitäkin joskus sit yrittää, mutta ei se mitään. Kyllä tässä nyt ainakin jotain vieraat jo mielessä ja tällä. Ja katsotaan tosiaan miten tää podcasti, ei tässäkään ole mitään, että milloin tulee niinku. Mutta pyritään nyt ainakin alkuun saamaan niitä. Aina kun saatais vieras, niin olisi hyvä saada podcasti aikaiseksi. No, hyvää juhannusta vielä kaikille. Älkää antako sateen häiritä, muistakaa nauttia elämästä. Joo, hyvää juhannusta ja kaikkea hyvää muutenkin. Yes.